katsonut sitten, kun valmistin. Okei, ollaan kohta valmiita aloittamaan. Niin. Joonas, näytäpäs mallia ja istu alas. Sano vaan Arnilta lupaa, että YouTube on käynnissä. Niin. Okei, ja Teams toimii. Meillä on kolme plattaa yhtä aikaa, kun ajetaan, niin tässä on tiettyjä haasteita. Jes, Teamsiin näkyy ilmeisesti myös. Tervetuloa tähän kesäseminaarin toiseen päivään. Meillä oli eilen ilmeisesti maksimissaan oli 60 henkilöä Teamsissa ja pari 30 täällä. Ja sitten YouTubeakin oli katsottu satoja kertoja. Että jonkun verran kiinnostusta, ehkä pikkusen enemmänkin kuin viime vuonna. Ja nyt ollaan saatu lähiosallistujakin enemmän. Että koronan jälkeen oli hankala kaikkia lähteä liikkeelle, mutta nyt pikkusen enemmän alkaa tulla. Silti jäätiin vajaksi siitä 40 ilmoittautuneesta. Mutta ei se mitään, kaikille riittää enemmän suklaata sitten lounaan. Eli aloitetaan tänään digitaalisesti tuettulla tahtituotannolla. Ohjelma on pikkusen muuttunut, kun Tero Vanhanen soitti eilen, että nyt pitää puhua lisää teollisesta rakentamisesta, niin me otettiin tuohon tuollainen 15 plus 5 minuutin slotti 13.45-14.05 teollisen rakentamisen vallankumous, ja Tero Vanhanen esittää, ja huomaatte, että siinä on bugi, tauko alkaa kello 14, ja Tero saa, että hänellä menee 20 minuuttia. Katsotaan, että saadaanko Tero pysymään 15 minuutissa vai onko tauko 25 minuuttia. Eli jompikumpi lyhenne. Kuten eilen, niin meillä on osallistuminen sillä tavalla, että täällä nostetaan käsi ylös ja odotetaan mikrofonia, jotta myös etäosallistujat kuulee kysymyksen. Ja lisäksi voi laittaa Presemon kommentteja. Eilen meillä ei ollut hirveästi aikaa käydä niitä Presemon kommentteja läpi, koska lähiosallistujilla oli niin paljon kysymyksiä, että me priorisoidaan niitä, jotka on täällä paikan päällä, ja sitten jos aikaa jää, niin sitten otetaan etäosallistujien kysymyksiä Presemosta. Ja Presemo on käytössä myös YouTubessa olijoille. Täällä käydätte jos se Teamsin chattiin. Siellä voitte keskustella keskenään näistä teemoista, mutta me emme sitä seuraa tähän. Eikä oteta sieltä seminaarikysymyksiä. Mutta ensimmäinen osuus on digitaalisesti tuettu tahtituotanto. Mä käyn alkuun läpi hankkeen tavoitteet ja tutkimuskysymykset, ja sitten käydään tuloksia läpi. Tässä oli, eilen oli yksi monologi, jossa mä esitin kaikki tulokset itse, mutta tällä päivänä on jokaisen tutkijapuheenvuoroon useita esittäjiä, eli minä, Antti ja Jaakko esitetään tämä tutkimusosuus tässä, ja sitten meillä on kaksi yritysosuutta, eli Platform Trustin Antti Harjupää esitys luotettavasta datanvaihdosta, ja sitten paneelikeskustelu, jossa yllätän paneelistit hankalilla kysymyksillä tahtituotannosta. Joonas Lehtovaara, Antti Talo ja Lauri Tommunen osallistuu paneeliin. Lähdetään tutkimuksella liikkeelle. Eli meillä oli ajatus katsoa siihen, että miten tahtityömaita on digitalisoitu. Ja myöskin pohtia, että miten nuo aiemmat tutkimustulokset, mitä on tehty aiemmissa hankkeissa, niin mitä ne tarkoittaa tahtituotannon näkökulmasta. Ja sitten oli haaveena tehdä case-tutkimuksia tahtihankkeesta, jossa digitaalisia työkaluja on tai ollaan ottamassa käyttöön. Mutta kuten kohta nähdään, niin ei se nyt mitään kummaa digitalisaatiota vielä suomalaisilta tahtityömailta löydy. Mutta kuitenkin Excelistä ollaan päästy eteenpäin. Meillä on pitkä tausta tässä tahtituotannon tutkimuksessa. Tämä konsortiohan alun perin tuo tämän niin kuin laajemmin Suomeen. Yksittäisiä pilotteja oli tehty aikaisemmin, mutta toimitusjohtajan ryhmällä, kun lähdettiin kiertämään maailmaa, niin huomattiin, että siellä, missä on merkittävästi onnistettu lyhentämään rakennusaikoja ja parantamaan tuotannon luotettavuutta, niin on yleensä tahtituotanto otettu käyttöön. Ja sen takia Jaanus Ruuhi kävi täällä
useita kertoja pitämässä konsortiotyöpajoja ja tehtiin case-hankkeita vuonna 2018 ja sitä kautta tämä käyttöotto on lähtenyt liikkeelle. Ja Lehtovaaran Joonas aloitti tohtoritutkintonsa ja sai valmiiksi, ja nyt Jaakko Riekki täällä jatkaa. Meillä on nyt yksi tahtiväikkäri Allon Pillin 2030 maksamana, ja sitten lisäksi no, saksalaiset on aloittamassa väikkäreitä, niin meillä on yksi väitöskirja, joka tehdään tuolle Takting-firman rahoittamana Allossa, ja sitten toinen väitöskirja on just BMWn henkilö on aloittamassa, jossa pureudutaan siihen BMWn tahtituotantodataan. Mutta se on BMWn rahoittama väikkäri Allossa. Meillä on erilaisia tutkimushankkeita. Meillä on alkuun, että mitä se tahtituotanto on. Sitten pohdittiin, että miten hukkaa voidaan vähentää tahtituotannossa, mitä hukkaa esiintyy tahtituotannossa. Katsottiin visuaalista johtamista, digitaalista tilannekuvaa. Pohdittiin jo digitaalisia kaksosia. Ja tämä on ollut hyvä lähde meille Aallossa diplomityöaiheeksi. Meillä on noin 5 diplomityötä per vuosi, mitkä tällä hetkellä tehdään tahtituotannosta. Ja tässä on Tomusen Lauri, joka on panelisti, niin oli Pillin 2030 rahoittamana diplomityöntekijänä, kävi Saksassa ottamassa niitä oppeja talteen ja teki siitä diplomityönsä. Ja ei nyt heti satu silmään kuin joku muukin. Ei taida olla tahtidiplomityöntekijöitä muuta täällä yleisössä. Ja nyt on kaupallisia sovelluksia viimeinkin alkanut tulla markkinoille, eli oli kiinnostavaa, että mitä nyt ollaan saatu digitalisaation osalta aikaan. Kuten kaikissa hankkeissa meillä pyöri työryhmät, jossa yritykset kävi kertomassa kokemuksia ja kuunteli tutkimustuloksia hankkeiden aikana. Syksyllä 2022 yritettiin löytää tämmöisiä digitaalisesti edistyneitä hankkeita, jossa tehdään uusia asioita. Keväällä käytiin niitä hankkeita läpi ja sitten käytiin myös tuolla Saksassa katsomassa, minkälaista digitalisaatiota siellä on. Ja tässä oli nyt ehkä 4 diplomityötä, jotka tähän liittyy. Leni Neminen teki YIT:llä, Severi Särkilahti Skanskalla ja Otto Vihavainen Peabilla tähän liittyvää diplomityötä. Heillä ei ollut digitalisaatio fokuksena, mutta sitten samalla kun he tutkivat jotain muuta konseptia, niin pyydettiin dokumentoimaan digitaaliset työkalut. Mä esittelin niitä tuloksia tässä ehkä enemmän. Mutta no diplomityöt oli siinä mielessä mielenkiintoinen kokonaisuus, että Leeni analysoi häiriötä datan avulla. Severi pohti aloitusedellytyksiä ja miten aloitusedellytyksiä pitäisi paremmin hallita, minkälaisissa digitaalisissa järjestelmissä aloitusedellytyksiä hallitaan. Ja Otto pohti päivittäisjohtamista, että mitä se on ja miten päivittäisjohtamista pitäisi digitaalisesti tukea. Ja sitten oli vielä tuo toimitusketju ja digitaalinen hallinto, jossa tehtiin keissejä. Meitä ei kiinnostunut niinkään ehkä se tahdin suunnittelu, että millä teknisellä vehkeellä saadaan paras tahtisuunnitelma aikaiseksi helpoimmalla, vaan se, että miten siellä työmaalla, sitten kun tahti on käynnissä, miten sitä päivitetään, miten sitä ohjataan, minkälaista dataa syntyy, miten digitaaliset sovellukset tukee tilannekuvaa, miten aikatauluja ylläpidetään ja löytyykö jotain digitaalista visuaalista tilannekuvaa, jota tarjoillaan asentajille. Mutta sen sijaan, että löytäisi hirveästi ratkaisuja, löytyy paljon ongelmia ja vaatimuksia, mitä digitaalisille työkaluille pitäisi asettaa. Meillä on edelleen, aikatauluohjelmilla aloittanut vuonna 2000, että edelleen se ihminen ja se tiedon syöttäjä on siellä se heikoin linkki. Ei ymmärrä, että miksi pitää syöttää, mitä hyötyä sitä syöttämisestä on, miksi tiedon pitää olla tarkkaa, miksi ei voi jättää syöttämättä. Ohjelmat ei hälytä, jos joku on jättänyt syöttämättä, se jää ihan hirveän määrä virheitä. Mitä tahansa data-analyysiä, mitä tehdään digitaalista järjestelmistä, niin sen arvo on kyseenalainen, koska mä en oikein mistään hankkeesta löytänyt, ja niitä on 20 vuotta tutkittu, niin mistä hankkeesta oikein hyvää dataa löytynyt, ellei siellä ole joku tutkija, jonka työ on varmistaa, että se data on oikein.
Eli jotenkin lähtökohtaisesti me pitäisi minimoida semmoinen tietojen syöttö sovelluksiin, koska sillä me ei ole saatu hyviä tuloksia. Mutta kaikki digitaaliset ratkaisut tällä hetkellä, mitä on työmaalla, niin on sen varassa, että aliurakoitsija tai asentaja tai työnjohto syöttää jotain jonnekin. Mutta se ei pekkä tahtituotanto, mitä ne syöttää, että se on lisäksi konkredia ja sitten ne syöttää, koko ajan tulee uutta appia, johon pitää syöttää jotain. Se ei ole ihme, että niitä applikaatioita ei saa pidettyä ajan tasalla. Eli jos katsotaan näitä keissejä, Severilla oli 3, Lennillä 1, jota analysoitiin syvemmältä, ja Otolla 3, niin kaikista löytyi nyt tahtiaikatauluohjelmisto. Severin ei sinänsä tutki aloitusedellytyksiä, sieltä löytyy hieno Exceli. Mutta me ollaan päästy eteenpäin, koska silloin kun alun perin tehtiin tahtihankkeita, niin kaikki suunnitteli tahdi Excelissä. Ja sitten ne meni toteutukseen, niin hämmästi, että kyllä tämä Excel on hankala päivittää. Mutta nyt oli kaikilla tahtien aikatauluohjelmisto. Sielläkin jotenkin arkailtiin sitä aikataulun päivittämistä. Eli vähän joka keisistä paistoi läpi, että kukaan ei oikein tiennyt, että milloin uskaltaa päivittää aikataulua ja milloin se pitäisi jättää ennalle ja yrittää palata siihen alkuperäiseen aikatauluun. Niin tässä on niin selkeä tutkimuskysymys. Meillä on YSE98, joka tekee aikataulujen päivittämisestä niin aika byrokraattisen prosessin, jos halutaan virallinen aikataulu hyväksyttää tilaajalla. Mutta nyt kun YSEä ollaan, monesta lähteestä on kuullut, en ole missä, mihinkään vielä osallistunut, että YSEä ollaan uudelleen miettimässä, niin se voisi ehkä tässä vaiheessa pohtia uusiksi, että minkälaisia määräyksiä sinne halutaan. Koska jos me näytetään asentajalle aikataulu, me tiedetään aika paljon asentajien haastattelusta, me tehdään aika paljon asentajien kanssa tutkimustyötä, niin kukaan ei halua nähdä sellaista aikataulua, jossa sanotaan vaan, että te olette 3 viikkoa myöhässä, mutta ei kerrota yhtään, että mitä pitäisi seuraavaksi tehdä. Tilaaja tietysti haluaa nähdä, että nyt ollaan sitä alkuperäistä aikataulusta 3 viikkoa myöhässä. Että tässä on niin kuin useita tasoja. Ja nyt meidän aikataulumenetelmät perustuu siihen raportointiin. Että miten me raportoidaan tilaajalle, että ollaanko keskimäärin aikataulussa vai ollaanko myöhässä. Sitten tahtiaikatauluohjelmistojen lisäksi niin aika vähän oli erilaisia, että logistiikkakalenterit, mahdollisesti logistiikkaohjelmistot, ne oli niin tämmöisiä tyypillisiä, mitä löytyi keisseistä. Yhdessä keississä oli tämmöinen hyvä reaaliaikainen tahtiaikataulu visualisoitu taukotilassa, eli sieltä löytyi tämmöistä digitaalista visuaalista ohjausta. Sekin oli taukotilassa, eikä siellä holvilla, että sitä voisi koko ajan käy katsomassa, mitä seuraavaksi. Ja sitten WhatsAppin käyttö nousi aika monessa keississä esille. Sillä hallinnot niin tämmöistä päivittäisjohtamista. Jos katsotaan näitä tuloksia nyt diplomityöittään, niin Lennillä oli aika hyvä tietopaketti tässä. 20 viikon hanke, 55 tahtialuetta, 1061 työpakettia. Ja sieltä hän kävi läpi, että mitkä tehtävät on valmistunut ajoissa ja myöhässä, mistä syistä tehtävät myöhästy, kasautuiko ne tietylle työpakettitunnukselle ja miten materiaalilogistiikka tähän vaikuttaa. Ja tässä kun lähtee tämmöistä tietoanalyysiä tekemään, mä tiedän hyvin Lenin tuska, kun mä itse tein väikkäriä, törmäsin samaan. Että aika paljon kirjauksia puuttuu joko ajan ja on niin hankala luottaa mihinkään, jos ei itsekään ole varmistamassa. Silloin kun mä tein väikkäinen, niin mä itse varmistin. Mä menin joka viikko avasin aikatauluohjelman ja tavallaan ennakoin, että mitä olisi pitänyt syöttää. Ja sitten kävin kysymässä, että miksi tähän ei ole syötetty mitään. Ja tämä syöttötieto on epälooginen, miksi tämä on näin. Ja aina tuli, oho, siinä on virhe, oho. Mutta se vaati niin tämmöisen manuaalisen tarkistuksen, ja sitä sai kohtuullisen tarkkaan. Silti ei voinut olla varma, että kuinka oikeassa niin kokonaisuutena on, kun ainoastaan ne asiantuntija huomaavat virheet pystyi sieltä poimimaan.
Ja tässä ei pystytty tekemään tämmöistä, vaan käytettiin dataa, joka oli jo aikaisemmin tehty, tämmöistä laaduntarkastusta. Mutta täältä löytyy näitä syitä. Mä oon kriittisesti kommentoinut näitä Lenin tuloksia, että mitä todennäköisesti siellä on taustalla. Esimerkiksi tämä on ihan tyypillinen, mä oon nähnyt tämän joka hankkeessa, että alussa kaikki on tosi innoissaan ja syöttää paljon ja sitten iskee kiire ja syötetään vähemmän, vaikka ongelmia on oikeasti enemmän. Niin se näkyy hyvin tässä, että tuolla alkuun on valtava määrä ja sitten tuolla keskellä, jossa kuitenkin viiveitä löytyy datasta paljon, niin siellä on hirveän vähän syötetty häiriöitä ja sitten jossakin vaiheessa taas aktivoidutaan loppua kohti. Eli kun kiire kasvaa ja innostus vähenee, niin silloin syöttötiedot vähenee. Tämä on vain hypoteesi. Mä tiedän, onko näin oikeasti käynyt, mutta oman kokemuksen pohjalta tältä se dataa yleensä näyttää. Sitä jaksataan pitää jonkun viikon ajan tasalla, mutta sitten kun työpakettien määrä kasvaa, niin ei jaksatakaan enää. Ja sitten itse asiassa, kun yhdessä keississä, se taisi olla Oton keissi, jossa käytiin läpi palavereissa näitä toteutumatietoja, niin se loppui aika kesken siinä palaverissa. Niin oli kaksi vaihtoehtoa. Joko juostaan läpi kaikki ja tehdään vähän sinne päin, tai sitten lopetetaan kesken. Ja sitten sitä loppupäätä ei käy läpi ollenkaan. Ja nämä on niinku syitä siihen, että minkä takia tämä datalla oppiminen on niin hankalaa tässä tällä alalla. Palaverit on lyhyitä, dataa on paljon. Jos niitä palaverissa joutuu tarkastamaan niitä datoja, niin se loppuu aika kesken. No tässä on ihan mielenkiintoisia tuloksia logistiikasta. Mä en näitä lähde yksityiskohtaisesti käymään läpi. Lenin työ on valmis ja julkaistu, niin sieltä löytyy tuloksia, mutta tässä oli logistiikkatoimittaja ja logistiikkajärjestelmä, niin huomata, että siellä on tuo punainen palkiosuus on kuitenkin aika monella työpaketilla isompi, joka tarkoittaa, että 0-2 päivää ennen työtä tilattiin materiaalia. Eli tässä näkyy jonkun verran sitä, että ei vielä suunnitelmallisuus täysin toteutunut. Ja siellä oli jonkun verran evidenssiä siitä myös, että mitä aikaisemmin osattiin ennakoida ja tilata, niin sitä paremmin työpaketit toteutuu. Että siihen tarvitaan vielä lisää tutkimusta, tämmöisen yhteyden vois osoittaa. Eli tahtiohjelmistot mahdollistaa se, että reaaliajassa pystytään syöttämään toteutumaan, se on tietysti plussaa, mutta tässä oli kahta lähestymistapaa eri keisseissä. Jotkut koki, että se pitää nimenomaan se asentajan tai urakoitsijan tehdä. Ja toisissa keisseissä ne syötettiin niin kuin yhdessä kokouksissa. Ja silloin kun annettiin urakoitsija syöttää itse, niin ongelma oli eri. Eli silloin urakoitsija raportoi valmiiksi tehtäviä, jotka ei oikeasti ollut valmiita ja seuraava ei ollut valmis hyväksymään. Tässä ei ehkä semmoista data-ongelmaa tullut, mutta sitten kun palaverissa aika loppuu, niin päivityksiä ei heitä jatkaa loppuun saakka. Ja datasta ei näe, että onko päivitys unohtunut vai onko se todellinen viive. Että jos olette softatoimittaja, niin laittakaa nyt ihmeessä se automaattinen tarkistus, että onko kaikki dataa syötetty ja hälyttäkää, jos sieltä jotain puuttuu. Se ei vaan muuten pelaa. Siinä on niin selkeitä sääntöjä, että mitä todennäköisesti on tapahtunut. Kehittäkää jotain tekoälyä sinne, mitä todennäköisesti olisi pitänyt nähdä datasta. Ja sen jälkeen varoittakaa, jos sitä dataa ei ole syötetty. Tai laittakaa joku huutomerkki siitä, että ei välttämättä tarkkaa. Toinen asia, mikä liittyy ehkä tuohon, mikä on valittu ensi vuoden teemaksi, että aikataulua ei päivitetty, kun työpaketit myöhästyy. Jolloin koko ajan tietenkin, jos verrataan siihen alkuperäiseen aikatauluun, melkein joka työpaketille saadaan sitten, että viiveet lähtee kasautumaan, niin huomataan, että tämä on viivästynyt. Tämä tekee mahdottomaksi tietysti päivittäisjohtamisen sillä aikataululla, koska se ei enää kerro, että mitä siinä päivänä pitäisi tehdä, vaan se kertoo, että ollaan myöhässä. Eli meidän täytyy jollakin tavalla saada tuo aikataulu reaaliaikaiseksi, ja se pitäisi jotenkin yhteensovittaa siihen sopimusmaailmaan tilaajan kanssa.
Tähän nyt ei valmista vastausta vielä, mutta tämä on semmoinen asia, mihin pitäisi paneutua tuossa ensi vuoden tutkimuksessa. Ja sitten häiriöiden syitä ei systemaattisesti kirjattu tässä hankkeessa. Ja kerrannaisvaikutuksia oli paljon, eli siinä mielessä tuo data oli tämmöisen tutkimuksen niin vähän heikko. Jos katsotaan oton työstä nopeasti, niin Otto lähti liikkeelle määrittelemällä tämän päivittäisjohtoon. Tässä oli työryhmä tukena. Eli se on standardoitu systemaattinen toimintatapa, jolla hallitaan päivittäisiä työtehtäviä ja päätöksiä, luodaan niiden tekemiselle riittävät edellytykset ja huolehditaan, että osapuolilla on tarpeellinen tilannekuva ja tiimihenki. Eli tuosta määritelmästä jo huomaa, että tuo on oikeastaan sitä kaikkein tärkeintä johtamistyötä, mitä tapahtuu työmaalla. Mutta siihen ei silti ole hirveän hyvä ymmärrys, että mitä se on. Ja Otto lähti tätä pähkäilemään ja sitä tutkimaan myöskin, että miten päivittäisjohtamista digitaalisesti tuetaan. Tässä oli kolme keissiä, jossa oli erilainen lähestymistapa. Kahdessa keississä urakoitsijat merkkasi kaiken huomioon ja täytti sitä ohjelmistoa. Keississä kolme oli tämmöinen, jokaista junaa kohteen oli junakuski, joka käytti 90% ajastaan työmaalla. Ja hän merkkasi koko ajan kaikkia, mitä sinne huomattiin. Ja sitten kaikki urakoitsijat pääsivät tuohon reaaliaikaisen tahtiaikataulun kiinni, ja sillä koettiin olevan aika paljon hyötyä päivittäisjohtamisessa, kun kaikki näki sieltä reaaliajassa, mitä pitäisi tapahtua. Ja näissä keisseissä kaikissa päivitettiin sitä aikataulua, että se oli ajan tasalla. Mutta mikä jäi nyt epäselväksi, että miten sitten se sopimussuhde sinne tilaajaan päin, että mitä aikataulua sinne näytettiin. Tässä olisi niin mielenkiintoisia tutkimusaiheita. Meillähän perinteisesti Suomessa on opetettu, älkää koskaan päivittäkö aikataulua, vaan pyrkii aina pääsemään ohjauksella siihen alkuperäiseen aikatauluun, mutta päivittäisjohtamisen näkökulmasta se on tuhon tuomittu strategia. Mikä ei ole epämotivoivampaa työntekijälle kuin nähdä, että jonkun muun viiveen takia mä oon nyt 3 viikkoa myöhässä, ja sitten pitäisi yhtä aikaa tehdä kaikkia näitä 10 kohdetta, jotka kaikki välkkyy punaisena täällä aikataulussa. Poikkeamien kirjaaminen on tärkeää. Jos on iso tahtikohde, niin voi olla jopa 8000 poikkeamaa. Ja näistä poikkeamista oppii. Mutta noita isoja määriä poikkeamia saa ainoastaan siellä, missä on melkein täyspäiväinen henkilö, joka niitä poikkeamia kerää sieltä työmaalta. Muuten aikataulusovellusta lukuun ottaa, että päivittäisjohtamisessa ei juuri ole digitaalisia työkaluja. Siellä on Estelokeja, Exceleissä, logistiikkakalenteria. Tahtipalaverit ja työmaakierrokset korostuu. Tahtipalaverit yleensä pidettiin ajan mukaan, mutta jos on hyvin lyhyt tahti, niin tuossa KES3 oli 2 tunnin tahti, niin silloin tahtipalaveri oli kerran päivässä. Että sillä tavallaan käytiin 4 tahtia yhtä aikaa läpi, mutta se työmaakierros, kun se oli 90% ajasta henkilö kiertämässä, niin sillä saatiin tavallaan paikattua se jatkuva päivittäisjohtaminen. Silloin kun urakoitsijat syöttää itse toteutuvaa tietoa, niin silloin saadaan kattavampaa dataa, mutta se on väärin useammin. Silloin jos pääurakoitsija syöttää, niin se ei ole niin kattavaa, niin sitä unohdetaan syöttää, mutta se on ehkä enemmän oikein. Eli on epäselvää, että mikä on 100% valmis. Ja moni ajattelee, että tämä voi kirjata valmiiksi, jos tässä nyt on pääosa tehty. Mutta se pitäisi ajatella tietysti se prosessi asiakkaan näkökulmasta, että pystyykö tuo seuraava prosessi jatkamaan tästä työtä. Niin joka tapauksessa, kun jotain on kirjattu, niin silloin päätoteuttajan täytyy käydä tai seuraava urakoitsija täytyy käydä varmistumassa siitä, että sen valmis työkohde on laadultaan oikein tehty. Ja sitten toinen ongelma, että jos urakoitsija on syöttänyt kaiken, eikä heillä ole mitään ongelmia, niin sitten he kokee, että ei meidän tarvitse tulla sinne palaveriin. Eli semmoiset urakoitsijat, jotka oli syöttänyt, kokivat olevansa aikataulussa, eikä heillä ollut mitään esteitä omiin töihin liittyen, ne ei osallistunut sinne palaveriin, missä sitten joku muu olisi halunnut valittaa sille urakoitsijalle, että itse asiassa nuo tehtävät ei ollutkaan valmiit.
Eli tähän, vaikka sopimuksessa oli kirjattu palaverin osallistumispakko, niin niistä kuitenkin luistettiin aika paljon kaikissa keisseissä. Mutta keississä 3 oli Oton mielestä paras tilanne, kun vaikka siellä 90% ajasta erillinen junakuski vietti työmaalla ja teki jatkuvaa tilannekierrosta, että reaaliajassa kirjasi kaikki huomiot ja hänen työnsä oli kirjata niitä, niin silloin päästiin niin näistä keisseistä parhaaseen datan laatuun. Visuaalista johtamista ei edelleenkään juuri nähty. Eli tuossa yksi hyvä esimerkki oli kuvassa, mikä Otto on laittanut tässä diplomityöhön, eli siellä reaaliaikainen tahtiaikataulu. Sekin oli taukotilassa eikä holvilla. Eli tahtipalavereiden välillä urakoitsija ainoa keino päästä käsiksi siihen tahtiaikataulun tietoon on käyttämällä sitä sovellusta. Ja se ei määritellä mukaan visuaalista johtamista, kun sen pitäisi olla aina silmillä. Että halusitpa tai et nähdä tahtiaikataulun, niin näet sen. Se on niin se visuaalisen johtamisen määritelmä suhteessa applikaatioiden käyttämiseen. Ja samoin estelokeja näytettiin yleensä vain palaverin aikana, eikä niitä ollut jatkuvasti kaikkien näkyvillä seinillä. Eli edelleen tarvitaan lisää reaaliaikaista tietoa lähelle työpistettä. Mikä on työn tilanne, kaikki nuo estelokit, tahtialuejaot ja muut tämmöistä. Osahan noista ei muutu kovin usein, ne voi olla paperilla ja osa on reaaliaikaista tietoa, että pitäisi pohtia minkälaisia näyttöjä sinne voidaan laittaa. VTThän tällä hetkellä tekee tuota digitaalisen visuaalisen johtamisen tutkimusta ja pohtii noita erilaisia tablettiratkaisuja ja muita, mitkä voisi olla sitten jatkossa työkaluja. Ja kone on tehnyt työtä siihen, että jos on vaikka korkean rakentamisen kohde, niin mitä se hissi voisi tarjoilla sinne asentajille, jos se tietää, että ketkä kaikki sillä hetkellä hissiä odottavat. Aloitusedellytysten hallinta koettiin työpajoista, että tämä on yksi tärkeimmistä asioista, mitä pitää tehdä. Ja sieltä löytyi hienoja exceleitä, jotka ei millään tavalla linkittynyt mihinkään muuhun tietoon. Eli siellä aloitusedellytykset, tehtäväsuunnitelma, excelit, saattaa olla tosi pitkän aikavälin aikana kehitetty, niin se on oikeita tietoja. Mutta sitten niitä ei pysty yhdistämään siihen projektin muuhun tietoon ja ne jää sinne Exceliin, niin silloin se ei oikein tue tätä kokonaisprosessia. Eli meillä on estelokeja ja tehtäväsuunnitelmia, mistä pääosin löytyy näitä aloitusedellytyksiä. Ja silloin tietysti pitää avata se kukin Excel, kuka ei kehittää sellaista automatiikkaa tai missä keississä ei ollut kehitetty, että se hakisi aloitusedellytyksiä eri paikoista ja tekisi tehtäviä niistä niille, joiden pitäisi aloitusedellytys suorittaa. Tahtisovelluksiin voi syöttää aloitusedellytyksiä, mutta yleensä sinne syötetään vain häiriöitä. Että se on taas tämmöinen ominaisuus, joka on olemassa, mutta jota alihyödynnetään. Tässä nyt Severi pohti sitä, että kuinka paljon automatiikkaa pitäisi olla. Että jos tehdään tehtäväsuunnitelma käsin Exceliin, niin silloin on pakko ajatella se tehtävän tekeminen läpi. Eli siinä on niin oma hyötynsä sen sijaan, että roiskitaan vain jonnekin appeihin jotain summassa aloitusedellytyksiä. Mutta sitten meillä on toisaalta hirveästi järjestelmiä, josta voisi automaattisesti päätellä aloitusedellytyksiä. Me tiedetään, että täytyy tilata materiaaleja ja on logistiikkajärjestelmiä, aikataulussa on riippuvuuksia. Voidaan määrittää, missä olosuhteessa mikä tehtävä pitää tehdä. Olosuhdesensorilla voi mitata sitä olosuhdetta. Voi katsoa paikkatiedosta, missä resursseja on, ja tietysti aiemmista hankkeista tulee aloitusedellytyksiä. Periaatteessa aika iso osa aloitusedellytyksistä pystyisi automaattisestikin muodostamaan ja ehdottamaan ja laittaa johonkin järjestelmään, joka pystyisi niitä tarjoilemaan ja varmistaa, että oletko ottanut tämän huomioon. Tämmöistä automaatiota ei kyllä mistään löytynyt, eikä minulla ole tiedossa sellaista applikaatiota, joka eri järjestelmistä yhdistelisi aloitusedellytystietoa. Ja sitten toisaalta me halutaan kuitenkin, että se työnjohtaja ajattelee sen tehtävän läpi. Eli tässä on niin kysymys, että mikä on oikea automaation taso. Ja sitten nuo Excelit ei tue sitä aloitusedellytysten hallintaa, vaan se on pelkkä suunnittelutyökalu. Että missä aloitusedellytyksiä hallitaan? Niitä ei tällä hetkellä hallita mitenkään digitaalisesti.
vaikka syöttökenttiä eri sovelluksissa onkin, niin semmoista evidenssiä ei nähty. Eli jotenkin voisi ajatella, että meillä on automaattisesti luotuja aloitusedellytyksiä ja sitten työjohdon ja työntekijöiden syöttämiä esteitä, ja niitä pitäisi pystyä visualisoimaan ja jakamaan työpisteen lähellä. Ja sitten meillä on erilaisia tehtäväsovelluksia, niin jotenkin pitäisi automaattisesti tehdä tehtäviä myös henkilöille, jotka aloitusedellytyksiä hallitsee, koska sehän meillä puuttuu. Meillä on liuta aloitusedellytyksiä, ja jokainen merkkaa oman kalenterinsa, mitä merkkaa. Mutta ei ole mitään järjestelmää, johon syötetään ja vastuutetaan niitä tehtäviä ja tarkastetaan, että onko ne tehty. Tarjotaan kaikille tilannekuvaa siitä, että mikä aloitusedellytysten tilanne on. Mitataan sitä, että kuinka paljon kesti siitä, aikaa siitä, että aloitusedellytys tuli tietoa siihen, että se on ratkaistu. Ja tämmöinen toimenpiteiden suunnittelun vastuutusvalvontajärjestelmä puuttuu. Tietysti eri teknologiat tarjoaa tähän jo mahdollisuuksia, ja niitä voisi käyttää tähän tarkoitukseen, mutta jos on pelkästään syöttötiedon pohjalta, niin niitä ei tule syötettyä, että automatiikkaa tarvitaan. Ja sitten meillä on Last Plannerista ehkä toteutumaprosenttia käytetään, mutta siellä on paljon muitakin mittareita, eli tuo Tasks Made Ready, aloitusedellytysten varmistamisen mittarointi, on esimerkiksi hyvä mittari, jota suositellaan Suomessakin otettavan käyttöön. Ja sitten jos aloitusedellytysten hallinta on digitaalisesti kunnossa, niin siinä voi yhdistää sitten häiriötietoa ja päästään eteenpäin tuon dataa osalta. Jos mennään nopeasti ehkä tämä Tapion osuus, tämä ChatGPT ja muut nämä kielimallit, ne on noussut keskiöön. Me haluttiin sitä vähän pureskella, että pystyykö kielimallit lukemaan pöytäkirjoja ja löytää sieltä hyviä asioita. Eli mä otin omasta väikkäriaineistosta annoin Tapiolle joku 50 kokouspöytäkirjaa ja laitettiin ChatGPT töihin ja katsottiin, että mitä se sieltä löytää. Ja Tapio on hyvä koodaamaan ja käyttää apia, niin se kokeili erilaisia malleja ja testasi suomeksi ja englanniksi, vaikka suomenkielinen materiaali oli. Ja ei nyt ihan vielä 100% tuloksia saatu, mutta kyllä se niin aika paljon sieltä pöytäkirjoista löytää. Eli se pystyy kyllä kaivaa ihan relevanttia dataa. Ja sitten tietysti, jos tuota kehittäisi pitemmälle ja joku kehittäisi joku rakennusalan applikaatio ja opettaisi sille vähän rakentamispesifistä tietoa, niin silloin ne tulokset paranisi. Mutta vaikein oli tuo, että mikä työ valmistuu ensimmäisenä aikataulun mukaan. Siihen osumatarkkuus oli todella heikko, ja sitten tietysti tuommoiset triviaalijutut meni 100% tarkkuudella oikein. Sapin. Kuka juoksuttaa mikkiä? Äänimies, tee jotain, Tero. No niin, siis semmoinen kysymys vaan heräsi tuosta, että noi kokouspöytäkirjat, mistä noita tietoja haettiin, niin oliko ne semmoisia, että kaikki sai kirjoittaa sinne ihan mitä haluaa, vai oliko ne jotenkin ohjattuja ne sisällöt, mitä sinne piti laittaa? Ei ihan vuoden 2004 pöytäkirjoja. Joo, 2004 kirjoittaja pöytäkirja. Kyllä ne, niin kuin monessa muussakin asiassa, niin kyllä ne parempia oli kuin nykypäivän pöytäkirjat. Mutta silti ei kovin rakenteellisia. Että kyllä siellä ihmiselläkin on haasteita nämä asiat löytää sieltä. Siinä mielessä onhan tässä potentiaalia. Ja sitten jos me strukturoidaan jotakin paremmin niitä, että miten pöytäkirjat kirjoitetaan,
Ja kyllähän siihen on applikaatiotakin, että syötetään tietoja. Ja varmaan käytön kielimalli voisi jatkossa kirjoittakin sen pöytäkirjan, jos sille vaan annetaan kuunnella sitä kokousta. Transkriptihan saa jo automaattisesti, se on hyvin tarkka. Sen jälkeen kielimalli voi pyytää kirjoittaa pöytäkirjan ja transkriptin pohjalta. Sitäkin voisi testata ihan. Mielenkiintoinen ajatus, se voisi ehkä paremmin noudattaa jotain rakennetta. Yes. Ehkä näitä detaljeita nyt. Meillä on hanke tulossa, jossa pyöritetään sitten näitä enemmän, näitä kielimalliasioita. Mennään tuohon seuraavaan osioon. Meillä on vähän turha pakata. No niin, Olli, paljonko on aikaa? 10. Joo. Elikkä mä esittelen nyt yhtä diplomityötä, joka on tehty myös tämän hankkeen puitteissa, eli Teemu Alaluusuan dippatyö, digitaalisesti johdettu toimitusketju tahtituotannossa. Ja mikä tässä on taustana, niin tietysti tuossa, mitä nähtiin äsken Olli esitti esimerkiksi Leenin työstä, niin siellähän yli 1/4 noista häiriöistä tahtituotannossa johtuu materiaalipuutteista. Ja eilenkin kuultiin ja on kuultu moneen kertaan, että tämä materiaalitoimitusten synkronointi näiden tahtipakettien etenemiseen, työpakettien etenemiseen on niin kuin hyvin keskeinen osa siinä, että saadaan se virtaus toimimaan ja työmaa sujuvaksi. Ja myös tietysti se, että ylipäänsä se materiaalitoimitukset eriytetään siitä asennustyöstä, jotta se asennustyötä voidaan tehostaa ja nopeuttaa sitä hanketta. Sittenhän meillä on aikaisempina vuosina ollut myös toimitusketjua tarkasteltu myös erikseen, että miten sitä pitäisi johtaa digitaalisesti. Ja siellä me on havaittu, että meidän tulisi siirtyä käyttämään tämmöisiä niin kuin kansainvälisiä standardeja siitä, miten me yksilöidään kauppatuotteita GS1 Gatein koodeilla ja miten me yksilöidään toimituseriä, kollia, lavoja SSCC koodeilla. Ja sitten käytetään standardimuotoisia tunnisteita, joita voidaan koneen lukea, on ne sitten viivakoodeja tai QR-koodeja, jotka on näissä fyysisissä pakkauksissa. Ja näille meidän pitäisi niin kuin kommunikoida siinä toimitusketjussa. Ja tässä Teemun dipassa Teemu lähtenyt sitten tahtituotannon tarpeisiin niin kuin tarkastelemaan sitä, että miten näillä tunnisteilla, nimikkeistöillä, standardeilla tulisi johtaa materiaalitoimituksia ja materiaalituotteiden hallintaa digitaalisesti sieltä niin kuin suunnitteluvaiheesta siihen, että se tuote on asennettu tai jopa sitten sinne niin kuin ylläpitoon saakka. Ja Teemun työ on vielä vähän kesken, mutta tässä esittelen niin kuin keskeisiä tämän hetken tuloksia. Hän on tarkastellut kahta tuoteryhmää. Sisävalmistusvaiheesta otettu laminaatti tai tämmöinen lattiapinnote. Hän on katsonut parissa eri yrityksissä tahtihanketta ja miten tällä hetkellä tietoa hallitaan, miten sitä kommunikoidaan tästä lattiapäällysteestä eri vaiheissa. Ja toinen sitten on betonielementti. Ja tämä betonielementti on sitten vähän enemmän vielä vaiheessa. Tämä tutkimus, mutta sitten näiden pohjalta hän sitten rakentaa tällaisia ehdotettuja malleja, miten se niin kuin digitaalisilla työkaluilla ja standardeja hyödyntäen tämä tiedonvaihto tulisi tapahtuu. Ja hän on tämmöisiä hienoja prosessikuvia laatinut. Mä tässä käyn lyhyesti tämän, mikä on nyt niin kuin näiden laminaattilattioiden pohjalta, mihin hän on nyt tällä hetkellä päässyt. Tässä on ehkä vielä vähän tämmöistä niin kuin heijastumaa siitä nykymallista. Eli ehkä vielä vähän rohkeammin pitää ottaa etunojaa. Jos ajatellaan tätä niin kuin alkuvaihetta, niin siinä vaiheessa, kun suunnitellaan rakennusta, niin tulisi joko suunnitella suoraan valmiilla kauppatuotteilla, käyttää niiden dietin koodeja, tai sitten suunnitella vaatimustiedoilla, jotka on yhteensopivia tuotetietostandardien kanssa, eli niiden tietorakenteiden kanssa, joilla
kauppatuotteiden ominaisuudet esitetään. Nykymaailmassahan me usein tuo suunnitelmissa käytetään esimerkkituotteita, mutta meillä on silti mahdollisuus esimerkiksi urakoitsijalla tarjota joku toinen vaihtoehto, mutta me ei oikeastaan tiedetä, että mikä ominaisuus tässä esimerkkituotteessa on niin kuin se oleellinen. Mutta suunnitellaan toteutettavilla tuotteilla tai sitten rakenteesti standarditavalla määritellyillä niin kuin tuotevaatimuksilla. Ja sitten kun mennään tähän hankintaan, tarjousten tarkasteluun, tilaukseen tai tarjousten sopimiseen, niin siinä sitten Teemu ehdottaa, että tässä kommunikoinnissa tuotetoimittajien kanssa siirryttäisiin käyttää tällaisia vakiomuotoisia digitaalisia hankintasanomia. Tuo Peppol on ehkä jollekin tuttu nimi, Valtiokonttori ajaa sitä, se on Euroopan laajuinen standardi. Me tiedetään jo verkkolaskutuksesta, eli verkkolasku on jo tämmöisessä standardimuodossa, joka voidaan koneen lukea ja helposti liikutella. Ja ajatus on siinä, että kaikki tämmöinen niin kuin tilaustieto, tilausvahvistus, toimitusvahvistustieto alkaisi jatkossa kulkea myös näiden Peppol-standardien avulla. Ja niihin olisi sisään sitten, niissä välitettäisiin myös näitä tuotteiden tietoja näiden standardien avulla, eli geetin koodien avulla. Näitä Peppol-sanomia tulisi käyttää sinne laskutukseen saakka. Sitten kun mennään tähän työmaahan toimitukseen, niin näissä tahtihankkeissa usein on sitten tämä terminaali siellä välissä. Eli se toimitetaan sinne terminaaliin ensin se tuote ja sitten maksetaan lasku toimittajalle. Mutta sitten yksi ajatus on, että terminaalista sitten tänne työmaalle, kun niitä tahtipakettikohtaisia materiaalieriä toimitetaan. Siinä olisi ehkä järkevämpi hallita sitä kokonaisuutta sillä samalla niin kuin tahtiprosessin, tahtituotannon ohjausjärjestelmällä, jolla pääurakoitsija haluaa sitä niin kuin tahtien etenemistä, josta Ollikin äsken puhui, niin johtaa. Eli tässä se niin kuin Peppol-standardit, tämmöiset hankintasanomat on ehkä vähän turhan raskaat ja olisi parempi sitten yhdistää vaan niihin tahtituotannon ohjaus digitaalisiin järjestelmiin sitten myös se materiaaliohjaus sieltä terminaalista logistiikkakeskuksesta työmaalle. Totta kai käyttää edelleen näitä geetin tunnisteita, SSCC-tunnisteita, kun siellä kuljetusliikkeet kuljettaa näitä kolleja. Ja itse asiassa me ollaan tässä seuraavassa kuvassa jo. Ja myös sitten, kun tulee tuotepalautuksia, eli jos osa materiaalista jää käyttämättä, niin niitä voidaan palauttaa sinne terminaaliin ja hyödyntää sitten seuraavissa tahtipaketeissa. Mutta tässä oikeastaan niin kuin lyhyesti, missä tämä tutkimus etenee nyt tällä hetkellä, ja tuossa vielä yhteenvetona, eli suunnittelu toteutettavilla tuotteilla tai tuotetietostandardin kanssa yhteensopivilla tuotevaatimuksilla. Sitten geetin koodien käyttö alkaa viimeistään siitä tarjousvaiheesta, kun se joko siinä vaiheessa, jos meillä on tarjouspyynnössä ja tietty kauppatuote, mikä me halutaan, tai se tarjouksen antaja ehdottaa tiettyä tuotetta, niin aletaan puhua geetin koodeista, ei niillä tuotenimistä, mitä tällä hetkellä tehdään. Ja samoin noin SSCC-koodit kaikkiin toimituksiin ja myös siihen toimitusvahvistuksiin, joka tulee ennen sitä fyysistä kollia, että me tiedetään, minkä koodin mukainen toimitus sieltä on tulossa. Peppol-sanomat projektin ulkopuolisessa hankintakommunikaatiossa aina sinne laskutukseen saakka. Sitten tosiaan tarvitaan noita tahtialue vaunukohtaisia eli työpakettikohtaisia tuotelistoja sen täsmätoimituksen pohjana. Ne pitää pystyä luomaan sieltä niin kuin suunnittelutiedosta esimerkiksi tilakohtaisesti. Ja sitten tämä toimituksen johtaminen terminaalista asennuspisteelle, semmoinen ominaisuus, että tätä pystytään johtamaan osana sitä tahdin digitaalista ohjausjärjestelmää, niin se tulisi siihen niin kuin ulottaa. Tämä koskee niin kuin enemmän vakiotuotteiden maailmasta, tuossa betonituotteiden ja niin kuin,
tilauksesta suunniteltuihin projektituotteisiin, niin se malli voi olla vähän erilainen. Siellä ei tietenkään niin kuin terminaali esimerkiksi tuossa välissä ole. Ja suunnitteluprosessi on myös hieman erilainen. Mutta tällaisia tuloksia. Pysyin aikataulussa. Jaakko tosiaan aloitti tässä hankkeessa tohtorikouluttavana ja kertoo vähän omia ajatuksia tahtituotannosta. Jatketaan Jaakon työtä myös seuraavan vuoden hankkeessa. Meillä on puoli tuntia paneelikeskustelun lopussa, niin samalla sitten keskustellaan näistä teemoista. Meillä ei taida jäädä näihin esityksien jälkeen juuri aikaa kysymyksille. Eli ota 10 mennessä. Mennään vähän vaille. Joo. Mä ajattelin ottaa hiukan vielä enemmän taustaa tähän digitalisaatioon ja tahtituotantoasiaa. Eli tämä digitalisaatio odotetaan tukeva tahtituotantoa, tuotannon suunnittelua, toimeenpanemista ja erityisesti näiden informaatioprosessien paremman hallinnan kautta luomalla edellytyksiä datapohjaiseen jatkuvaan suorituskyvyn parantamiseen. Ja digitalisoinnin näkökulmasta tahtituotannossa on sekä yksinkertaistavia että sitten hallinnan kannalta tietynlaisia erityispiirteitä suhteessa normaaliin tuotantoon. Ja tämä tahtituotannon teoria, tämä otin tämän kuvan tähän, toivottavasti tämä on monille tuttu ja erityisesti ohjelmistotoimittajille toivon mukaan tuttu tai tulossa tutuksi. Tahtituotannon teoria on myös monelta osin vielä aika kehitysvaiheessa, mutta sitä viedään koko aika eteenpäin. Ja se on erittäin minun mielestä tärkeää ohjelmistotoimittajien tuntea se teoreettinen pohja, jotta pystytään luomaan oikeasti hyödyllisiä digitalisointiratkaisuja. Ja ehkä tässä on näkökulmana vielä myös se, että myös ihmisille ja organisaatioille tämä on vielä jossain määrin oppimisasteella, jos syytä ottaa huomioon näiden digitalisointiratkaisuiden kehittämisessä. Tuomme voi skipata. Nämä nykyiset digitalisointiratkaisut, niin kuin tässä on kuultu jo aikaisemmin tänään, niin niistä on paljon hyötyä, niissä on paljon pistemäisiä hyviä juttuja, mutta sitten niissä on myös paljon puutteita vielä. Eli käytössä olevia ratkaisuja ei pääsääntöisesti ole kehitetty tällaisen niin kuin eheen tahtituotannon teorian pohjalta, vaan teknologioilla on, niitä on suurelta osin kehitetty ja otettu käyttöön aika opportunistisesti ja pieninä paloina. Ja osa näistä teknologioista ei ole vielä saatu toimimaan ihan kunnolla, osa koetaan vähän hankaliksi käyttää ja jotkut voi olla jopa semmoisia, että ne lisää työkuormaa joille ihmisille. Ja viimeinä tässä, mitä mä oon tehnyt, niin oli tämä Annankatu, tuli sanottua, mutta siis tämä tahtikeissi, onnistuneen tahtihankkeen case-paperi, jossa tehtiin lyhyellä tahtiajalla ja meni homma aika hyvin, ja tämä esiteltiin tuo IGLC-konferenssissa. Niin tästä vähän nostoja sitten on digitalisaation näkökulmasta. Niin tuossa on tällainen kuva, joka tiivistää vähän niitä havaintoja tuosta hankkeesta, joka näytettiin siellä IGLC-konferenssissa, mutta sen lisäksi niin haluaisin mainita tällaisia, että mitä tässä nyt oikeastaan jo sivuttiinkin, että aikataulun luonti, se on yksi asia, jota voitaisiin auttaa digitalisaatiolla. Tässä hankkeessa se koettiin työlääksi, mutta se vaiva nähtiin ja selkeästi se vaiva, mikä oli yksi havainto tässä koko paperissa, että se vaivan näköisiin suunnitteluvaiheessa maksoi kyllä paljon takaisin sitten menetettyinä häiriöinä myöhemmässä vaiheessa. Ja se aikataulun päivittäminen myöskin havaittiin tässäkin, että se on iso duuni, aina kun jotain menee vähän solmuun ja pitää muokata suunnitelmaa, niin siinä menee tunteja, kun sitä Exceliä näppäillään, mutta tässä hankkeessa tehtiin se vaiva ja se kyllä kans maksoi itsensä takaisin sitten hyötynä. Materiaalivirtojen hallinnassa käytettiin edelleenkin paljon käsityötä, vaikka se oli ehkä semmoinen selkein digitalisointinosto tästä hankkeesta, että siellä oli tämmöinen digitaalinen materiaalivirran hallintajärjestelmä, mutta siitäkin sitten kuitenkin ne materiaalien syöttäminen sinne oli aika sellaista käsityöpitoista edelleen.
se mikä siinä onnistui hyvin oli tämä, että tahtiaikataulu, kun se oli vaivalla ja pieteetillä tehty, niin siitä saatiin tämä kysyntä, materiaalivirran kysyntä sinne työmaan ulkopuolisille prosesseille. Eli mitä, missä, tai mitä, mihin, koska, kuinka paljon pystyttiin sanomaan aika tarkkaan sen aikataulun perusteella. Ja suunnittelemaan sitten vielä se miten. No, datan kertyminen ei ollut kovinkaan autonomista. Haluaisin mainita tässä tämän autonomisuuden, että mietittäisiin ennen kuin mennään täysin automaattiseen, niin siinä olisi välissä tämä autonominen vaihe, tämmöinen niin kuin automaatio ihmiskosketuksella. Eli samalla kun tehdään päivittäisjohtamista, niin samalla näppäillään asioita, jotka sitten kertyy mahdollisimman pienellä tai niin kuin oheistuotteena mielellään. Ja just tällaisia, niin kuin kuultiin, ennustavia tsekkilistoja esimerkiksi pystyttäisiin hyödyntämään näissä päivittäisjohtamisen digitalisaatioratkaisuissa. Tulisi tämä autonominen vaihe siihen väliin. Laatuja poikkeamia kirjattiin tässäkin paljon, niin tuossa kuultiin. Tälläkin oli yli 7000 kirjausta, mutta ne on taas just vähän niin kuin omassa järjestelmässään, ei ole kunnolla kytketty kaikkeen muuhun. Sitten myöskään se niin kuin laatuhavaintojen kohdistaminen siihen aikatauluun samalla tavalla kuin vaikka materiaalipaketit, niin sitä ei oikein osata vielä tai onnistuttu tekemään tässä. Et kyllä laatupuolellakin pitäisi olla sellaiset softat, että se on aika autonomista se homma, miten laatuhavainnot saadaan kohdistettua just oikeaan työpakettiin ja tahtiin. Ja tässä nyt näkyy just hyvin tämä, mistä aikaisemmin mainitsin, että digitaaliset osaratkaisut, aika pitkälti tämmöisiä opportunistisesti improvisoituja juttuja, ja siellä ihmiset pääsee käyttämään luovuutta niiden ratkaisuiden keksimisessä, mutta se olisi ehkä kivampaa, jos ne systeemit toimisi ilman, että tarvitsee käyttää paljon luovuutta. Joo, tässä ehkä vielä vähän lisäksi pohdintaa tästä laajemmin ja tämän Annankadun, tai siis tämän case-hankkeen perusteella. Eli tuosta tuotannon teoriasta on paljon tämmöisiä osaratkaisuja syntynyt, kun tunnetaan tiettyjä asioita. On kehitetty pistemäisesti kaikennäköisiä vastauksia näihin teoreettisiin ongelmiin. Siihen liittyy suunnitteluedellytykset, seurantaohjaus, jälkianalyysit. Se erityispiirre tässä teorian tasolla on tahtituotannossa tämä, että kaikki kytketään tahti aikaan, paikkaan ja tahti ajassa ja paikassa tehtävään työhön. Se yksinkertaistaa mun ymmärtääkseni ainakin aika paljon sitä, miten niitä informaatioprosesseja kannattaa ajatella. Visualisoinnit, indikaattorit ja tilannekuva, niitä ei ole vielä tahti hommissa ihan samalle tasolle viety kuin esimerkiksi tässä LBMS:ssä. Siinä on vielä vähän tekemistä, miten visualisoidaan esimerkiksi ennusteita tai toteumia suhteessa suunnitteluun. Ja yksi tärkeä nosto ehkä teoriatasolta, tarkkuus lisääntyy kaikessa tahtituotannossa olevan teemaan, tämä eräkoon pienentäminen, mennään lyhyempiin aikoihin, pienempiin paikkajakoihin, niin tarkkuus kasvaa ja silloin myös datan määrä kasvaa ja sen hallinta vaikeutuu. Tai sanotaan, että dataprosessoinnin määrä lisääntyy. Ja sitten ehkä vielä tuo virtausnäkökulma on sellainen, minkä tahtituotanto selvästi tuo työmaille, niin digitalisointiratkaisutkin pääsee nyt sitten ratkomaan niitä rakentamisen virtauksen ongelmia, jos ratkoo tahtituotannon ongelmia. Yes. Sitten tuosta datan hallinta hyötykäyttömaailmasta, ehkä just tietopankkeja alkaa olla kasvamassa, ei varmaan hirveän laajasti vielä käytössä, ei ole vielä autonomista datan kertyminen, ja tämä digitaalinen jalanjälki on pirstaleinen, vaikkakin laaja. Ohjelmistoista automaatio näkökulmasta, niin tämä lisääntynyt data lisää myös kysyntää automaatiolle. Niitä on liian aikataulujen liian työlästä vielä pitää ajan tasalla. Ja se, että ihmiset syöttää tietoa sinne käsin, monesti tuplakirjauksina. Ja niin kuin case-hankkeessa oli sellainen havainto, että digitaalinen toteumakirjaus saatiin sillä, että toteuma kirjattiin käytännössä kahteen kertaan. Se oltiin tehdä visuaaliseksi työmaalla isolla ruksilla, isolle lakanalle, mutta sen lisäksi kirjattiin erikseen Exceliin. Niin tämä on vähän semmoista, että saisi mennä yhdellä kirjauksella. Ja sitten semmoinen, minkä on tullut havaittua myöskin
tästä keissistä, että suorituskyky tulee kysymykseksi jossain vaiheessa. Että se Excel, kun tahti aika tai sanotaan eräkoko on pieni, niin siinä matriisissa voi olla satoja tuhansia soluja, niin semmoisen käsittely menee tukkoon jo normaaleilla työasemilla pikkuhiljaa. Ja sitten varsinkin, jos se on pilvessä, niin siinä tulee nämä algoritmikysymykset ja vastaan. Ja käyttäjälähtöisyys olisi semmoinen yksi näkökulma, minkä haluan vielä nostaa tähän, että nämä käyttäjät keksii kyllä kaikenlaisia keinoja käyttää laitteita ja ohjelmistoja, mutta kyllä se pitäisi se digitalisaatioratkaisu suunnitella siitä näkökulmasta, että se toimii siellä kentällä. Mahdollisimman vähän turhia klikkejä, mahdollisimman autonomista. Ja sitten ehkä jos tässäkin keississä oli sama asia kuin mikä tässä nyt jo kuultiin, että nämä visualisointiasiat, siellä luotettiin pitkälti, tai tässä meidän esimerkiksi keississä luotettiin pitkälti papereihin, mikä oli hyvä, koska silloin saadaan isoja kuvia näkyviin laajasti ja selkeästi. Sitten on myös näyttötauluja, mutta ne tuu paljon liian pieniä, ja niin kuin se tässäkin havaittiin, niin kyllä ne isot paperit on se paras keino. Ne vaan ei pysy ajan tasalla, siinä on sitten taas lisää duunia printtailla niitä papereita sinne uudestaan, kun päivitetään jotain. Joo. No tässä oli sitten ehkä vielä suhteessa tähän edelliseen vähän tavoitetilan visiointia, mutta luulen, että olisiko siitä nyt joku... Ehkä mä en tee tästä nyt sen enempää nostaa, että päästään eteenpäin tähän seuraavaan asiaan, eli mikä nyt sitten kiinnostaisi tämän datan perusteella, mitä sitten kuitenkin kertyy, niin miten tätä tahtituotannon laatua pystyttäisiin mittaamaan ja minkälaista niin kuin määrällistä tutkimustyötä pystyttäisiin tekemään. Niin näitä on näytetty aikaisemminkin, mutta olennaisia juttuja on, mitä Binninger on julkaissut näistä virtaustehokkuuksista. Jos me saataisiin jotenkin ratkottua tätä ongelmaa, että se datan luotettavuus pystyttäisiin viemään sille tasolle, että meillä on oikeasti totemakirjaukset sillä tarkkuudella, kun mitä aikataulu on luotu tai suunniteltu, niin me pystyttäisiin laskemaan esimerkiksi nuo virtaustehokkuudet. Sitten on tämä CFI-indeksi, Construction Flow Index, joka omalla tavallaan kuvaa virtauksen laatua myös työmaalla. Sitten oli nämä Zaon julkaisemat mittarit noista sisäpaikannuskeinoista on semmoinen kiinnostava täydentävä lähde. Mutta sitten yksi nosto, minkä halusin tähän tuoda vielä, oli tämä tämmöinen vielä julkaisematon artikkeli, jossa on nyt sitten konseptuaalisesti kehitelty tämmöisiä tahtituotannon virtauksen tai tahtituotannon oikeastaan laadun mittarointeja. Et siellä olisi täsmällisyyttä aloituksen ja lopetuksen suhteen, aloituksen ja lopetuksen aikaerojen mittaamista, kestoa ja vippiä, päällekkäisyyttä ja muita. Sitten nopeasti vielä, tämäkin on näytetty jo aikaisemmin, mutta kysymys siitä, mitä dataa tarvitaan, niin tarvitaan ne aikataulut, aikataulujen kehitysversiot ja toteamaseurantakirjaukset. Ja siitä koko kehityshistoria tai niin versiohistoria, niin silloin pystytään noita mittarointeja tai indikaattoreita, mitä tuossa edellisellä oli, laskemaan ja vertailemaan eri hankkeita. Sisäpaikannusdataa jos on, niin se olisi hirveän kiva, sitä pystyy sitten käyttämään tukevana. Ja sitten muita datalähteitä, mistä näitä poikkeamia, kun niitä vääjäämättömästi tulee, niin mistä niitä sitten haettaisiin, niin just laatujärjestelmät, materiaalihallintajärjestelmät, sieltä aikaleimat, sitten kuvamateriaali ja nykyään 360-kamerakuvaukset on aika suosittuja, niin olisi ehkä mielenkiintoista sitä käyttää sitten tukevana, kun huomataan, että aikataulussa on joku poikkeama jossain kohtaa, niin katsottaisiin, että jos siitä on ajallisesti läheltä kuvamateriaalia, niin pystytään myös todentamaan sitä tilannetta eri tavalla kuin aikaisemmin. Sitten, tuossa on jäänyt virke kesken, mutta tuotanto-organisaatio ja prosessien niin kuin ne määrittelyt ennalta, jos löytyy, niin niitä olisi kiva ehkä vertailla, että miten erilaisissa hankkeissa on mietitty se ikään kuin formaali organisaatio ja minkälainen se käytännössä sitten on se informaali organisaatio siellä työmaan arjessa. Okei, kello on about tasa, niin ehkä mä
skippaan vielä nämä loppuajatukset tästä. Joo, esitä vaan. Onko tämä toimiva tämä? Yes. No niin. Yes. Joonas Lehtovaara, A-insinööri. Kiitos Jaakko hyvästä esityksestä. Tuli noista mittareista mieleen, noita on itsekin tullut niin kuin jostain kulmista pyöriteltyä. Niin ilmeisesti tästä niin kuin tarkoitus on niin kuin tutkia ja mahdollisesti niin kuin luoda joku tällainen niin kuin tahtituotannon niin kuin arvioimiseen soveltuva mittari. Niin tuli mieleen, että onks niin kuin, olisiko ideana, että tällä mittarilla pystyisi, niin kuin, tai mittaroinnilla pystyisi vertaamaan niin kuin tahtihankkeita niin kuin muihin tyylisiin hankkeisiin, vai tuota, että sillä pystyisi pelkästään nyt vertailemaan erilaisia tahtihankkeita keskenään. Joo, kyllä mä sanoisin, että nuo molemmat näkökulmat on ihan hyviä. Et kyllä varmaan organisaation sisällä tai firmoissa sisällä kiinnostaa se oman suorituskyvyn parantaminen hankkeesta toiseen, ja miksei hankkeen sisälläkin jo vähän pienemmissä sykleissä, mutta sitten ehkä niin kuin meille varsinkin tutkijoina olisi kiinnostava vertailla myös eri firmojen tai ehkä niin kuin erityyppisten hankkeiden, jos miettii vaikka liikerakentamista yhtenä, asuntorakentamista toisena, niin tällaisissa kokonaisuuksissa, että minkälaiset vertausominaisuudet niissä on. Mä sanoisin, että molemmat näkökulmat on relevantteja kyllä. Jes, kiitos. Ja kaikki varmaan asiat, että jos dokumentoidaan, että miten tahtituotanto on organisoitu, miten logistiikka on käsitelty, ja sitten verrataan toiseen hankkeeseen, missä niitä on käsitelty eri tavalla samanlaisessa hankkeessa. Sieltä alkaa tulla sitten semmoista tietoa, että miten logistiikka vaikuttaa tahtituotantoon ja niin edelleen. Standardoidaan tietyt asiat ja sitten katsotaan eroja jossakin toisessa ja lähdetään sitä kautta pähkäilemään, että mikä on minkäkin asian vaikutus tuohon tahtituotannon suorituskykyyn. Sehän vaatii tietysti paljon dataa, ennen kuin mitään päätelmiä voi tehdä, mutta jopa yksittäisessä hankkeessa pystyy oppimaan paljon, jos siellä on erilaiset prosessit eri vaiheissa. Mutta mennään sitten eteenpäin. Mä nyt sanoisin, että me ollaan ihan ensimmäiset askeleet otettu tässä digitalisoinnissa. Hyvä, että meillä on appeja. Jaunkeississä oli vielä Excel, mutta muualla oli jo applikaatio. Se mahdollista, että sinne voidaan syöttää dataa. Sekö vielä keksitään, että miten sinne saataisiin tarkkaa dataa ja miten voitaisiin automaattisesti saada dataa, ettei tarvitse syöttää. Ja hajauttaminen on tavallaan järkevää, koska se jakaa sitä työmäärää monelle, mutta miten hajauttamisesta saataisiin tarkkaa dataa? Siinä on esimerkiksi, että maksuliikenne sijoittaisi niihin kirjauksiin, jolloin kaikilla on intressi varmistaa, että ne kirjaukset on oikein ja niin edelleen. Tämmöisiä on eri toimialoilla käytetty. Ja digitaaliset järjestelmäkehittäjät pitäisi kehittää järjestelmää sieltä, että hälytetään enemmän, jos havaitaan, että data on huonoa. Eli pitäisi laittaa sellaisia systeemejä, jotka arvioivat sitä datan laatua. Ne ei ole mitenkään hirveän vaikeita sääntöjä, millä voi päätellä, että tähän varmaan pitäisi olla syötetty jotain, mutta ei ole syötetty. Silloin sitä datan laatua voidaan parantaa sillä digitaalisella järjestelmällä. Mutta mennään nyt tuohon Antti Harjunpään esitykseen. Meillä ei ollut loppupuskuria ollenkaan tässä ja joristin liian pitkään, niin valitettavasti kysymykset jää tuollemmaksi. Täytyy muistaa jatkossa omat opit ja pitää loppupuskurit paikalla. Nyt on PDF, niin mun täytyy... No niin, löytyy se sieltä. Ole hyvä. All right. Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Harjunpään Antti ja mä oon pesun kestävä nörtti. Ja musta tuli nörtti 90-luvun laman takia. Vuotta ennen kuin mä valmistuin niin sanotusti sähköhommiin, jos käveli ruuvari taskussa Kankaanpään torilla, niin suurin piirtein haettiin töihin. Sitten kun mä valmistuin, niin kukaan ei ollut hommissa. Jotain piti keksiä ja siksi lähdin tälle polulle. Ja sen verran taustasta, että mä itse aloittanut tämän niin sanotusti tämän tien materiaalin hallinnasta, eli niin kuin teollisuudessa lähdettiin yhdistämään aikanaan APP-servisen
60 tehtaan tai heidän 60 palvelemansa tehtaan materiaalitietoja yhteen paikkaan. Ja siellä on ideana se, että saadaan niin kuin automaattista materiaalien hankintaa ja niin päin pois. Se projekti aikanaan pysähtyi siihen, että saatiin kyllä yhdistettyä, mutta se varsinainen sitten se automatisaatio jäi tekemättä. Mutta se on kiinnostanut mua niin kuin siitä lähtien. Ja katsotaan, mä tästä pääsen eteenpäin. Eli luotettava tiedonvaihto teollisen rakentamisen kivijalkana. Ja puhun vähän datasta, puhun ihan pikkasen tahtituotannosta. Siinä on parempi asiantuntija niin kuin täällä, mutta näiden yhdistelmästä ennen kaikkea ajattelin vähän jutella. Yes. Sitten kun mä aloitin sillä lamajutulla, ja tiedetään, että tässä on vähän ollut tällaista, nyt tietysti muuta rakennetaan, mutta asuntopuolella, mutta ennusteet on edelleen, että eilen just kuultiin, että 35 seuraavan vuoden aikana tarvitaan puolet lisää lattiapinta-alaa maailmassa suhteessa siihen, mitä niin kuin nyt on. Tietysti erityisesti tuo niin kuin kehittelyssä maissa, mutta kyllä tässä niin kuin rakentamisessa hommaa piisaa ja kaupungistu niin kuin jatkuu, niin siitä haluan sitten kuitenkin tämän esityksen aloittaa. Ja se tarkoittaa kuitenkin sitä, että enemmän, nopeammin ja vähemmällä pitää tehdä, ihan siis niin kuin oikeasti tosi isossa mittakaavassa. Ja sitten jos ajatellaan sitä niin kuin tahtituotantoa ja dataa ja mistä se tulee, niin tämähän ei ole uusi keksintö, teollisuudestahan näitä on niin kuin otettu. Ja nyt on sota-aika, ja myös sota-aikaa näitä on joskus kehitetty, eli Tiger Tank Saksassa 6 tuntia kokoonpanoaika tahtituotannolla tai liinillä. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että miten tämä ero, tämä rakentaminen, tai vaikka Purso esimerkiksi tekee alumiiniprofiilia tuolla Siurossa, niin sillä Purson pihalla niiden alihankkija on siinä samassa pihapiirissä, ja se hakkaa sitä samaa Hammondia, eli heidän niin kuin erppiänsä, ja se tiedonvaihto tapahtuu niin kuin näin. No toimiiko tämä sitten täällä niin kuin rakennustyömaa ympäristössä, niin se on ehkä vähän hankalaa. Silloin se tarkoittaa sitä, että pitäisi olla hyvin konsolidoidut toimittajat muutama siinä mukana ja kaikki käyttää sitä samaa systeemiä. Mutta käytännössä sitten, jos ajatellaan vaikka materiaalitoimittajan Petori, ihan vakiomateriaalin näkövinkkelistä, niillä onkin 300 työmaata ja 300 erppiä. Ja tämä on käytännössä se perusero, minkä takia ehkä sitten niin kuin tietoteknisillä ratkaisuilla on ollut vähän vaikeuksia päästä eteenpäin niin kuin rakennusalalla. Mutta se, voiko tämä sitten ratkaista? Kyllä sen voi. Eli silloin se vaan vaatii ehkä vähän erilaisia ratkaisuja. Eli se asettaa paineen nimenomaan siihen, että mitä tapahtuu niiden yritysten välissä. Koska sehän on aikamoinen ekosysteemi oikeastaan se työmaa. Ja siellä tulee ja menee yrityksiä eri vaiheissa, niin kuin eri firmoja. Niin se tarkoittaa sitä, että silloin se on niin kuin kova vaade siihen yritysten välissä olevaan luottamukseen. No onko sitä luottamusta ollut olemassa? Kyllä. Puhelin on soinut, kaverille on soitettu, taloja on tehty ennenkin, tehdään nytkin. Niin mikä siinä? Kyllähän se toimii. Mutta sitten jos ajatellaan sitä skaalausta, eli kun puhutaan datasta, niin datahan ei sinällään auta yhtään mitään. Ei sillä ole mitään arvoa. Ainoastaan sillä prosessilla on arvoa, jota se voi ehkä sitten niin kuin skaalata. Mutta se ei ole koskaan niin päin, että data olisi arvokasta, vaan se toimintatapa tai se prosessi, millä asioita niin kuin tehdään ja miten se tehostaa asioita, niin se on arvokasta. Eli me ollaan pelkästään tämmöisessä niin kuin mahdollistajan roolissa ja nimenomaan siellä niin kuin skaalausvaiheessa. Ja no tämähän on se klassinen, eli näitähän on useampaan kertaan tutkimuksia tehty tahtiasioista. En muista, mistä tutkimuksesta kopioi, mutta näähän ne on, mitkä ne parantamismahdollisuudet sitten onkin. Ja tässä tullaan juuri siihen, että mikä sen datan merkitys tässä on, niin se on nimenomaan siinä skaalausvaiheessa. Eli kyllähän sen yhden työmaan saa toimimaan, tai kaksikin työmaata ilman sellaista erityistä vaikka tiedon virtausta toimijoiden välillä, kyllä se onnistuu. Mutta silloin jos ajatellaan, että se on niin kuin laajempaa, niin silloin se vaatii siihen niin kuin juttuja. No mitä se data sitten niin kuin on? Ja mitä se vaatii, eli kun on vaikka niitä kumminkin niitä digitaalisia sovelluksia, miten ne saadaan toimia niin sanotusti kaverin kanssa yhteen? Etsitään aina tarvitsisiin manuaalisesti niin kuin syöttää. Noppa possulevyä. Mä en tiedä, mitä tämä tarkoittaa, mutta mä oon kuullut vaan esimerkki, että tämä on totta, tämä tilaus. Kun soitan puhelimella, niin tulee noppa possulevyä. Mutta ymmärtääks tietsikka tällaista, niin ei se niin kuin ymmärrä. Eli se tiedonvaihto vaatii sen, että se on tilaus ID 301, asiakas 210 ja tuotennumero 12-222.
Tämä on niinku dataa ja sen se vaatii. Ja sitten se kysymys on se, että miten tänne päästään. Eli miten se puhe, se luottamus niiden kahden ihmisen välillä sitten muuttuu niinku tällaiseksi. Eli tarvitaan vakiointia. Eli täällä on puhuttu aika paljon prosesseista. Voiko jokaisella yrityksellä olla samanlaiset prosessit? Ei, eikä varmasti tarvitsekaan. Mutta tavallaan se kohta, mistä se dataprosessi lähtee liikkeelle, niin se tarvii vakioida. Ja sitten kun se vakioidaan, niin silloin asiat niin kuin helpottuu. Ja me puhutaan vakioinnista, ja meillä on tämä esimerkki, ja mullakin on tässä semmoisen niin kuin vakiotuotteen esimerkki, mutta eihän se riitä sille työmaalle, vaan ne pitää ne kaikki eri materiaalit ja totta kai myös jossain vaiheessa henkilövirrat sitten niin kuin vakioida. Ja miksi mä puhun, miksi on päätetty aloittaa tämän nimenomaan materiaalipuolen digitoinnista, niin kun on kysytty tuota asiakkailta, että jos ratkaistaisiin materiaalihallinnan ongelmat, niin mikä olisi seuraavaksi isoin ongelma, niin usein tulee vähän hiljaisuutta vastauksena. Toisinpäin on sitten kerrottu, että kun ollaan todettu, että no me ollaan nyt valittu, että tätä niin kuin kulma kerrallaan halutaan niin kuin ratkoa, niin on tullut, että no aikamoisen kentän sitten valittiin. Mutta se on kuitenkin niin, että kun jostakin kulmasta vaan aloittaa, niin kyllä ne asiat sitten tuota noin niin kuin etenee. Ja mä otan esimerkiksi tähän niin kuin, työnumeron, mulla tuli virhe tähän, tämä on projektinumero niin kuin oikeasti. Eli tavallaan, joka voi kertoa, mikä asiakas, mikä työmaa, mikä kerros. Ja käytännössä, jos esimerkiksi tällaista informaatiota vaihdetaan koneluettavassa niin kuin muodossa, niin se esimerkiksi jeesaa tuota talouden ohjausta ja laskutusta ja toisaalta sitten niin kuin kustannusta niin kuin kertymistä. Mutta mä ajattelin, että mä kumminkin haluan, kun nörtti olen, niin vähän puhua tästä niin kuin datasta. Ja data tarkoittaa käytännössä niin kuin sitä, ja miksi se on hankalaa, ja miten tämä liittyy tähän rakennusalaan, niin tieto ei ole samassa muodossa eri järjestelmissä. Se ei ole edes samassa muodossa samanmerkkisessä järjestelmässä, joka on otettu käyttöön eri lailla. Ja se on se syy, mikä tekee tästä hankalaa, ja se on se syy, mikä tämä idea itse asiassa niin kuin perustuu. Eli on hyväksytty se, että informaatio on eri muodoissa, sitten vaan todettu, että se täytyy niin kuin viedä jonkunlaiseen yhteen, ehkä niin kuin standardia, lähentelevään niin kuin muotoon ja sitten niin kuin, jaella sitten taas sieltä niin kuin vakiomuodossa tai siinä muodossa, mikä sitten sitä lukeva systeemi sitä sitten niin kuin haluaa. No, tämä on tämä tekninen puoli, joka on, se on osatotuutta. Sitten se toinen puoli on sopimuspuoli. Eli tullaan siihen, että mitä informaatio yritykset ylipäätään voi vaihtaa, jaanko mä nyt niin kuin bisneskriittistä tietoa, jota mä en saa jakaa, ja mistä mä tiedän, että kuka sitä mun tietoa käyttää ja millä oikeuksilla. Niin sen takia tarvitaan tämä sopimuspuoli, eli käytännössä se, että millaisilla tiedonvaihtosopimuksilla yritykset sitten niin kuin sopii siitä niin kuin informaation vaihtamisesta. Koska tämä on ainut keino, että päästään integroimaan yritysten välisiä prosesseja, joita olisi aika suuri määrä siellä niin kuin työmaalla. Ja samalla tämän täytyy sitten niin kuin ohjata sitä niin kuin tietovirtaa, että kun vaikka sopimus päättyy, niin myös tietovirta sitten niin kuin päättyy. Ja huolehtia myös siitä, että sitten jos kävisi niin, että joku väärinkäyttää sitä teidän informaatiota, niin silloin ne lakitermit käytännössä sitten rankaisee siitä. Koska tietohan on sellaista, että kun se kerran on eteenpäin laittanut, sitä ei pois saa. Mä haluan kumminkin purkaa tämän niin kuin auki. Eli tässä on tämmöinen input-puoli. Tässä on dataa, eli tässä on dataa kahdessa muodossa. Tämä on siis oikea esimerkki. Eli tässä on tämmöinen XML-muoto niin kuin tilaussanamasta. Tuossa on se projektitunnus itse asiassa. Sitten sillä on semmoinen EDIFACT-muoto. Tämmöinen puhutaan, jos ei nyt tekniikan museosta, mutta ainakin toivottavasti se siirtyy jossain vaiheessa tekniikan museoon. Ja myös kun siinä on jutettu siinä Peppolista, niin Peppolissa on tämmöinen vastaava niin kuin formaatti. Eli se on meidän näkökulmasta yksi formaatti muiden niin kuin joukossa. Se näyttää tuolta, ja sitten ne on viety tällaiseen niin kuin harmonisoituun muotoon, eli on tehty tällainen niin kuin toimialan hyvin niin kuin käytännönläheisistä asioista rakennettu tietomalli, joka on sitten jo kumminkin kohtuullisen niin kuin luettava. Ja käytännössä niin kuin siihen yhteen malliin sit voidaan niin kuin transformoida niitä malleja muualle. Sitten kun se viedään eteenpäin, niin tämä on sitten sen itse asiassa sen kohde ERPin malli, että se osaa lukea niin kuin ton näköistä. Ja ei se tämän kummempaa ole. Tätä on vaan aika paljon. Ja
Sitten jos me ajatellaan sitä, kun puhutaan niistä standardeista, tietysti kaukaa ei tuosta niin kuin näe, mutta hyvä data näyttää tältä. Tämä itse asiassa on sitä niin, kuin niin sanottua, tämä ei ole standardi, mutta meidän ajatus perustuu siihen, että se kaikki tieto, kaikesta tiedosta kategoriassa täytyy muodostaa tämän näköistä, että se itse asiassa on kohtuullisen luettavaa. Koneton pystyy helposti niin kuin lukemaan. Mutta tämä on niin kuin sitä nörttihommaa niin sanotusti. Ja se perustuu siihen ajatukseen, että hyväksytään se, että tieto on eri muodoissa, eri paikoista, ja sitten se vaan täytyy niin kuin välillä transformoida. Ja osa tästä on sitä niin kuin vakiotarinaa, ja osa on sitten, kun joskus myöhemmässä vaiheessa päästään niin kuin pidemmälle, niin ne on sitten käytännössä yritysten välisiä niin kuin yksityisiä prosesseja. Ja jonain päivänä tästä sitten kertyy se digitaalinen luovutus. Mutta oleellista on se, että kun tässä toimitaan yritysten niin kuin välillä, niin tämä on siis teidän dataa, ei meidän dataa. Eli jos te tai teidän asiakas päättää tallentaa sen johonkin, niin hyvä, mutta tällainen yritys ei voi sitä dataa tallentaa. Ja tämä tulee itse asiassa osin, niin kuin EU määrittää, jos on data intermediary toimia, niin siitä niin kuin puolesta. Eli tavallaan sillä datalla kumminkin joku arvo sitten niin kuin on. No, sitten kaava nopeisiin tuloksiin. Kerroin, mä oon nörtti, mutta mä oon tehnyt sitä aika monella toimialalla duunia, tosiaan myös niin kuin rakennus- ja kiinteistöalalla. Ja aina kun IT-projektit epäonnistuu, niin yleensä siihen on yksi perussyy. Ja se on se, että liiketoiminta ei ollut mukana IT-projektissa, ja se oli pelkkä IT-projekti. Menee ihan varmasti ketuiksi. 100% varmuuden. Ja silloin kun on se chanssi niin kuin onnistua, niin on se, että siellä on se niin liiketoiminta, kun sitten se, niin kuin se tietotekninen homma siellä mukana, ja sitten ne niin kuin juttelee. Se on kuitenkin pieni osa siitä projektista, mutta ilman sitä keskustelua niin onnistumista ei yksinkertaisesti voi tulla. Nopeisiin tuloksiin käytännössä pääsee sillä lailla, että katsoo vähän sitä niin kuin prosessien, eli käytännössä niiden rajapintojen vakiointia, ja sitten sitä niin kuin tiedon vaihdantaa siinä niin kuin koneluottuvassa muodossa eri muodossa. Ja nyt sitten, jos ajattaa vielä niin kuin tämän, ehkä sen toimialan niin kuin erityisyyttä, niin voiko teistä jokainen tehdä tämän niin kuin itse? Totta kai voi. Voitte tehdä projektia ja tehdä sen kaikkien kanssa. Se on täysin mahdollista. Ja, ja sitten se, niin kuin, että missä me yritetään auttaa, niin on se, että on tietty osuus, joka on, voi olla jaettua palvelua, että sen ei tarvitse olla teidän omaa. Niin me yritetään tehdä se kerran, ja sitten se sama tavallaan, niin kuin, ehkä työ ja tuska sitten niin kuin jakaa tavallaan niin kuin useamman toimijan kesken. Mutta me ei mennä sinne teidän kilpailuetuprosesseihin niin kuin mukaan. Ja onko tämä sitten niin kuin vaikeaa? Miten voi päästä niin kuin liikkeelle? Ja kyllä sillä liikkeelle voi päästä. Eli mehän ei pystytä tekemään tätä yksin, koska me, niin kuin sanoin, me ollaan aika hyviä nörttejä kyllä. Et meillä on vaikka Open Bankin puolelta osaamista. Että siinä vaiheessa, kun yli 300 miljoonaa sanomaa menee kuukaudessa, niin meidän osaaminen loppuu. Mutta miten pääsee liikkeelle, niin kyllä me tarvitaan näihin kumppaneita, eli esimerkiksi ottaa tuon niin kuin prosessirajapintojen puolelle kaverin vähän jeesaa siinä vakionissa, ja me osataan katsoa vähän niitä datalähteitä ja niiden niin kuin rajapintoja, ja sitten siitä niin kuin työpaja, jossa voidaan niin kuin määrittää, että joko miten liikkeelle tai sitten, että miten niin kuin vauhdittaa. Ja mitä tästä sitten niin kuin seuraa? Raadollinen fakta on, että jostain pitää aloittaa. Muistan itse asiassa yhden keskustelun täällä Aallossa, kun oli niin kuin valtavasti ongelmia, ja oli jopa semmoinen vähän epätoivo, että kun on niin paljon tekemistä, niin se meidän asenne on se, että aloitetaan hei jostain. Sitten kun se ihan on tehnyt seuraavaan tulossa, niin eli silloin kun tämä ihan perus tilaustoimitus on niin kuin tehty, niin silloin päästään kyllä sitten niihin, siihenhän tulee lakimuutoksia näihin koneluettaviin, että missä se talo on tehty, ja tulee erilaista dokumentin välitystä ja niin, kuin niin päin pois. Mutta ne on sitten vasta niitä seuraavia niin kuin vaiheita. Eli se, että ylipäätään voidaan dataa välittää, niin se pitää olla luotettavaa sinne työmaalle sille kaverille, joka sen tilauksen on niin kuin tehnyt, että tuleeko se kama vai ei. Eli tullaan siihen, että miten se korvataan se luottamus siitä, että kun se soi se betonitoimittajalle se puhelin, että onko se auto nyt tulossa vai ei ja koska se tulee. Niin se sama tieto pitää välittyä niin kuin tietoteknisesti, niin silloin käytännössä voidaan ylittää se kynnys, että se ylipäätään se niin kuin prosessi voi niin kuin digitoitua. Eli on jatkoaskeleita, mutta jostain pitää niin kuin aloittaa. Ja eilen oli puhuttu kovasti näistä niin kuin rakentamisen eri niin kuin vaiheista, ja kyllähän tämä on niin kuin se visio, että sitten tämä informaatio näiden eri vaiheiden välillä voi niin kuin liikkua. Ja mä muistan siitä, se oli itse Teklan vetävä
projektisi ja mikä liittyy tähän tietomalleihin, niin siellä itse asiassa jätettiin tarkoituksella tämä niin kuin kunnossapidon tai käytön ajan tuota niin kuin informaatiomallit niin kuin pois. Mutta tämähän on niin kuin matkaa, sanotaanko näin. Ja mutta perusasiat tekemällä se voi olla yllättävänkin niin kuin helppoa. Ja sitten jos ajattelee ihan niin kuin esimerkkejä, niin okei, täällä on näitä merkittäviä niin kuin hyötyjä. Tarvitaanko esimerkiksi työmaalle vähän apukättä, että miten tätä saadaan niin kuin eteenpäin? Kyllä, se on niin kuin mahdollista. Tai että onko täällä tavallaan niin kuin toimijoita, jotka on niin kuin tavallaan mukana verkostossa jo, niin kyllä niin kuin on. Mutta tällaisia ajatuksia tähän aamuun. Olisiko kysymyksiä? Jes, siellä oli. Jes, moikka. Miro Ristimäki Skanskalta. Kiitos Antti, hyvä esitys. Tämä ei ole ehkä nyt, en tiedä osaatko sä vastata tähän, mutta ehkä tällainen yleinen pohdinta tässä, että ennen kuin päästään tavallaan tätä koko toimintatapaa tiedon vakiointia niin kuin skaalaamaan alalla, niin se ongelma mun mielestä meillä on enemmän se vaatimusmäärittely. Kuka sen vaatimusmäärittelyn tekee? Te olette varmaan siinä niin kuin auttamassa ja fasilitoimassa, mutta miten me niin kuin löydetään tämä konsensus alan sisällä, että miten me vakioidaan, mille tasolle, ja se on ehkä mun mielestä nyt, on kiva, tai se on helppo esittää ongelmia eikä niin paljon ratkaisua, mutta se on varmaan se haaste tässä, että kuka sen tahon tekee, kuka sen tahon kerää yhteen, että me saataisiin tällainen konsensus, mitä nyt vakioidaan tässä vaiheessa juuri nyt, josta päästään eteenpäin, koska me tiedetään, että meidän toimitusketju on laaja ja syvä, että me saadaan tämä oikeasti sitten niin kuin jalkautettua. Mutta en tiedä, osaatko tähän vastata, mutta enemmän tällainen kommentti kautta pohdinta tässä vaiheessa. No, mulla on ehdotus. Eli tässä sattuu olemaan samaan aikaan käynnissä sellainen, se liittyy tuonne niin kuin käytön aikaisen kunnossapidon CO2-tietojen laskentaan. Ja siinä on kaksi puolta, eli se, että miten ylipäätään lasketaan, että se CO2, että 100 on 100 kahdessa eri paikassa. Eli siinä katsotaan vähän niin kuin niitä tavallaan laskentasääntöjä, se on niin kuin toinen puoli. Ja sitten totta kai siinä katsotaan myös sen jälkeen sitä niin kuin tiedon niin kuin vaihdata. Niin toi on hyvä pointti, koska kyllähän niin kun, meidänkin näkövinkkelistä se helpottaisi ihan tosi paljon, jos olisi tiettyä niin kun, vakiointia. Eli kun me ollaan ihan näppäriä nörttiä, niin me helposti sanotaan, että tämä onnistuu, ja tämä onnistuu, ja tämä onnistuu. Ja kyllähän se niin kun, onnistuukin. Mutta jonain päivänä näitä poikkeuksia on aika paljon. Niin löytyisikö täältä semmoista porukkaa, joka lähtisi katsoa sitä, että katsoisi vähän sitä, että mitkä ne laskentasäännöt on, mitkä ne vakioinnit on, aloittaisi jostain yhdestä valitusta käyttötapauksesta ja lähtisi sitä kautta kuljettaa sitä niin kuin eteenpäin. Niin se helpottaisi ja nopeuttaisi niin kuin tosi tosi paljon. Ja ihan vaikka liittyen tuohon niin kuin perustilaustoimitusmalliin, tai mikä teillä sitten se niin kuin ehkä relevantin onkin. Jes, ja mulla on semmoinen. Muita ajatuksia. Jes, Hassisen Henrik Tokomanilta, Adminkamilta. Mulle tämä Platform of Trust, mä oon kuullut tämän nimen useampaan otteeseen varmaan vuosien saatossa, mutta voiko mä ajatella tämän niin kuin tavaroiden IFC-standardina vähän tietyllä tapaa, että meillä on useita toimittajia ja useita eri matskutietoja, mutta mä jotenkin ajattelin, että eikö meillä ole jo GTI-koodit ja kaikki, että eikö niillä nämä hommat ratkea jo, vai mä en ihan saanut kiinni ehkä, että mikä meidän ongelma on tällä hetkellä siis. Joo, se on hyvä kysymys, eli mä otan esimerkin lentoliikenteestä, eli harva tietää yrityksen nimeltä Amadeus, mutta se on kumminkin se firma, joka jos lähdet vaikka Los Angelesiin lentään Frankfurtin kautta, niin se jeesaa riippumatta niin kuin lentoyhtiössä sitä, että mitä kautta se reitetään se, niin kuin se laukku siellä. Ja sitten siinä tullaan siihen, että jos meillä olisi niin kuin tietoteknisesti, että jos meillä olisi tavallaan kaikissa toimialan systeemeissä vakiorajapinnat, jotka toimii niin kuin vakiotavalla, niin tämän tarvehan olisi niin kuin merkittävästi niin kuin vähäisempi. Mutta sitten kun me käytännössä aloitetaan niin kuin dialogi esimerkiksi tuolla niin kuin asiakkaiden arkkitehtien kanssa,
niin se ei ihan näin ole, vaan siellä on sanotaanko sitä legacyä aika paljon niin kuin matkassa. Ja se ton koko homman pihvi on itse asiassa on, niin kuin interoperability, eli käytännössä yhteen toimivuus sitten eri mallien niin kuin välillä. Eli tarkoittaa siis niin kuin sitä, että ne käytännössä niin kuin teknisesti ne niin kuin sanomat ja järjestelmät, ne on vaan niin kuin erilaisia. Ja sitten tavallaan niiden se niin kuin tavallaan tekninen yhteentoimivuus ja sitten tavallaan se niin kuin sopimuksellinen yhteentoimivuus. Mutta jos me oltaisiin täydellisessä maailmassa, missä on kaikilla niin sanotut apirajapinnat viimeisen päälle tikissä, niin tämän tarve olisi hyvin vähän. Okei, kiitos. Eli jos kaikki puhuu samaa kieltä, niin ei tarvitse tulkkia. Mutta se on äärimmäisen hyvä kysymys, koska tämä sama ongelmahan, eli ryhtihankkeessahan niin kuin näitä esimerkiksi lupatietoihin liittyviä asioita standardoidaan ja siellä on määritelty, että tämä on se malli. Mutta sitten kumminkaan käytännössä se malli tai tietomalli ei ole käytössä niissä vaikka eri kunnissa. Ja tämä aiheuttaa sielläkin sen tavallaan sen niin kuin haaste. Hyvä, kiitoksia Antti. Tässä mietti. Otetaan paneeli sitten tänne eteen ja lähdetään pohtimaan tätä tahtituotannon digitalisaatiota. Tarvitaan ilmeisesti tämä ja sitten jokaiselle omaa. Sä et ole paneelissa. Päästä esittämään kysymyksiä, ei tarvitse vastata. Meillä on nyt mukana tässä Lauri Tomunen YIT:ltä, Joonas Lehtovaara Aallosta ja Antti Talo Skanskalta. Mä oon insinööriltä, en ole Aallossa enää. Joo, aina unohtuu, että Joonas tosiaan valmistunut. Tavoiteajassa. Se on hyvä, että sä pidät mua vielä aaltolaisena, mutta mennään insinöörille. Tervetuloa Valtakarsalle meidän jatkuvan koulutuksen. No niin, kiitos. Hyvä. Eli teemana on... Mikä striimi enää? YouTube ei enää. Ei näy tässä vieläkään. Okei. Eikö juontajakin näkyy? Jos otetaan lyhyt kierros, me käytiin läpi noita tahtituotannon digitalisaation haasteita ja olemassa olevia järjestelmiä. Ja te olette kaikki omissa organisaatioissa tietysti ottamassa tahtia. Saisiko tuon ehkä pois, niin saataisiin pelkkä kuva tuonne Teamsiin. Siellä on toi slide. Okei. Okay. Sori. Eli tuolta ja noin. Onko parempi? Hyvä. Niin, jos käydään alkuun kierros ja mietitte noita haasteita, mitä datan saantiin liittyy ja minkälaisia digitaalisia työkaluja on käynnissä. Edustiko nämä löydökset, mitä meillä oli, niin nykypäivään, tunnistatteko samoja haasteita ja miten teidän mielestä nämä tahtituotannon digitalisoinnin haasteet pitäisi vastata? Lauri, aloitan. Jos mä vaikka aloitan, Tomusen Lauri tosiaan YIT:ltä ja oma tausta on oikeastaan semmoinen, että alusta asti kun on tahtituotanto on lähtenyt, niin kiinnostunut se, että miten me voidaan skaalata tuommoinen systeemi ihan kaikille työmaille ja digitalisaatio liittyy sikäli, että kun puhutaan skaalautuvista ratkaisuista, niin meidän pitää aika hyvin olla se sama sana kuin mitä täälläkin mainittu, eli vakiointi kohdillaan. Meillä on lähdetty työpakettien vakioinnista, eli ihan vaan siitä, millä nimellä ja millä tunnuksella kuvataan mitäkin työvaihetta riippumatta lopputuotteesta. Ja nyt pikkuhiljaa päästään siihen, että mitä ne tehtävät on, mitä ne materiaalit on, mitä ne suunnitelmat on, koska suunnitelmat pitää olla valmiit, jotta työ pystytään tekemään. Ja tuossa niin kuin huomaa sen, että jos perusprojektilla on vaikka 3000 työpakettia, jokaisella työpaketilla 15 tehtävää, niin se ongelma on nimenomaan se, että siinä alkaa olla aika paljon erilaisia datapisteitä, jotka pitäisi kirjata tai jonkun pitäisi tuottaa se data jokaiselle tehtävälle. Ja siinä niin kuin vakiointi tulee keskiöön, että jos on 15 materiaalia, niin ilman vakiointia
työnjohtaja unohtaa helposti sieltä jotain, silloin päädytään semmoisiin tilanteisiin, kun vaikka tuossa Leenin dippatyössä esiteltiin, että materiaalit tilataan 0-2 päivää etukäteen, ja silloin me ei voida hallita sitä prosessia, vaan kaikki tapahtuu enemmän tai vähemmän niin kuin ad hocina. Ja nyt on niin kuin alkanut tulee semmoisia työkaluja, millä pystytään vakioimaan sekä työpaketteja, logistiikan prosesseja, erilaisia statuksia eri tehtäville, ja tällä hetkellä tuntuu, että sen niin kuin opettelu ihan sillä tahti aikataulutasolla, työpakettitasolla on vielä niin keske, että sen takia niitä häiriöitä on kohtuu paljon. Yes, kiitos Lauri. Tosiaan Lehtovaara Joonas, tuossa Olli hyvin tuossa alustuksessa mua esittelikin vähän, eli mä oon 2008 aloittanut tekemään väikkäriä tahtituotannosta ja muutama vuoden, 4-5 vuotta katselin sitä tutkijan näkökulmasta ja nyt sitten insinööreillä rakennuttamisen näkökulmasta viimeisen vajaan vuoden ajan. Ja kyllä on, niin kuin, mitä tuossa nostettiin esille, niin mun mielestä ihan niin kuin täysin oikeita asioita, oikeat ongelmia ollaan niin kuin lähdetty katsomaan, eli sen, niin kuin sen tahtisuunnittelun ne niin kuin perusasiat on mun mielestä niin kuin on sen kanssa ollaan aika pitkällä, meillä on paljon työkaluja niihin ja se tahtisuunnitelman luominen on niin kuin aika hyvin käsissä ja sehän ei ehkä niin kuin se vaikein osa tässä olekaan, vaan enemmän kysymys on se, että miten sitten kun se suunnitelma saadaan, niin miten se sitten viedään käytäntöön ja viedään niissä hankkeissa läpi, eli nimenomaan tämä tahtiohjaus, mihin paljon tässäkin niin kuin tänä vuonna keskityttiin ja just mun mielestä niin kuin erittäin hyviä aiheita ollaan tutkittu, ollaan tuotu esille diplomitöiden Jaakon työn kautta, eli tämä niin kuin päivittäisjohtaminen, aloitusedellytykset ja niihin liittyvä sitten tämä niin kuin digitalisaatio ja sen datan virtauksen ehkä niin kuin hyödyntäminen ja automatisointi. Eli varmaan niin kuin, tämä on niin kuin hyvä, erittäin hyvä niin kuin kysymys ja mielenkiintoinen haaste, että miten tämä niin kuin, toisaalta tahtituotanto ja sitten digitalisaatio, jotka niin kuin omasta näkökulmasta niin kuin monessa firmassa niin kuin niitä viedään hyvin aktiivisesti molempiin edespäin, mutta sitten miten nämä niin kuin kaksi kehityspolkua saadaan niin kuin yhteenmään, niin se on ehkä se yksi niin kuin kysymys tai haastava asia, että just niin kuin Lauri kuvasi, että niin kuin standardointia tämä, että meillä on pohjalla joku vaikka tahtituotannon prosessi, jota sitten pystytään niin kuin digitalisaatiolla automatisoimaan, pystytään sitä tietoa kerään automaattisesti, niin miten nämä kaksi asiaa yhdistyy, niin on hyvin, niin kuin, siis siinä on niin kuin voittava kombo, mutta tavallaan siihen, että se vielä niin kuin yksittäisten hankkeiden lisäksi niin kuin vielä vaikka niin kuin organisaatiosta koko alan vietäisiin läpi, niin siinähän on tekemistä ja kyllä niin kuin yksi tähän niin kuin datan automatisaatioon ja sen, niin kuin sen tiedon täysimääräiseen hyödyntämiseen on just tämä, että me pystytään, niin kuin pystytään luomaan sellainen pohjaprosessi sinne, jonka päälle sitä niin kuin tietoa luodaan, eli sitä jokaisessa hankkeessa tarvitsee sitä niin kuin vaikka data-arkkitehtuuria luoda nollasta sinne taustalle, niin ehkä tälleen niin kuin alustuksena niin nämä varmasti tässä niin kuin itsellä ainakin ollut työpöydällä ja ajatuksissa lähiaikoina. Niin, aivan. Eli siis Talo Antti Skanskalta ja ollut näissä tahtikuvioissa mukaan kanssa 2018 vuodesta alkaen ja jonkun verran nähnyt kehitys tässä digihommassakin ja tässä alun esityksessä kyllä pää heilu siihen tahtiin, että nyökkäilin koko ajan, että joo, osuu niin kuin just sinne nämä tutkimustulokset, mitä itsekin tuolla kentällä viimeksi eilen niin kuin pähkäilin ja just niin kuin nämä aloitusedellytykset ja häiriöt ja ylipäätään se visuaalinen tilannekuva, niin ne on niin kuin ne pääpointit, mitä mä itse halusin nähdä tuossa työkalukehityksessä entistä enemmän. Ja erityisesti se edellytysten varmistaminen on sellainen, että me tavallaan pystytään nyt se tie näkemään, me tehdään tuotantosuunnitelmat tolleen, että aikataulu voisi mennä, mutta sitten me ei olla niin kuin ihan varma, kuinka paljon meillä on esteitä. Kuinka hyvät nuotit meillä on niin kuin hallita niitä erinäköisiä edellytyksiä siinä. Ja kyllä mä nukkusin yöni rauhallisemmin, jos me ollaan tehty hyvä aikataulu ja sitten me ollaan vielä katsottu sitä 3 kuukautta vaikka eteenpäin, että meillä on siellä niin kuin oikeasti vihreä valo joka lohkolla suunnittelusta aina sinne johonkin materiaalitoimituksiin lähtien. Mutta näinhän se ei ole ja tuossa puhuttiin sitä, että se on pirun vaikea niitä edellytyksiä ensinnäkin hallita kootusti, ja näyttää vielä ihmisille, ja että mikä se kokonaistilanne niin kuin on. Mutta meillä on hyviä esimerkkejä, iso sairaalahanke Hämeenlinnassakin, niin siellä on tehty jo visualisointeja just edellytysten suhteen, tahtiaikatauluja. Ja siellä jo todettiin heti alkuun, että ei tässä ole mitään mahdollisuutta ruveta näitä niin kuin Exceleitä, että jokainen tavallaan tekee, vaan se pitää kokonaiskuvalla koko ajan näkyvissä.
Et se oli niinku hyvää tutkimusta ja sitten toi häiriömaailma on kans sellainen, vaikka se on vähän peruutuspeliä kattomista ja silloin on epäonnistuttu tavallaan jo edellytyksissä, kun siitä on tullut se häiriö. Mutta niitäkin edelleen, se ei vaan, että niitä kerätään, vaan myös pitää niinku pystyä tutkimaan sitä dataa ja tehdä sit ohjaustoimenpiteet sen perusteella. Meillä on monta työmaata, missä mä oon sanonut, että minkä takia te olette nyt jäänyt. No milloin mikäkin se niinku on selitys kyllä, mutta ei tiedetä sitten, mitä tehdään niin ohjaustoimenpiteet. Jos ei ne johda mihinkään käytäntöön, niin sitten se on aika turha kerällä sitä dataa. Ja sen takia niin kuin siihen haluaa myös parempia työkaluja. Ja se, mikä tässä nostettiin kanssa, niin kyllä tämä työtä ollaan hyvä metodi siihen edellytysten varmistamiseen. Odotetaanko urakoitsijoita mukaan, suunnittelijoita mukaan ja niin poispäin. Sama noin häiriöiden hallinta, eli miten niitä kirjataan, ratkotaan ja niin poispäin. Eli tosi paljon hyvää tutkimustyötä tässä nyt ollut. Mikä, kuuluuko tämä nyt? Okei. Mikä mua aina hämännyt, että silloin kun Jenkkeihin lähdettiin viemään paikka-aikaavion maailmaan, ne sanoivat, että meitä ei tämä suunnittelu kiinnosta pätkääkään, mutta meitä kiinnostaa tämä ohjaus. Ja ne lähti huonoilla aikatauluilla tekemään hirveän tarkkaa ohjausta, ja sitten se data saatiin aina talteen, ja siellä oli ihmiset, jotka olivat kiinnostuneita datankeruusta ja data-analyysistä ja muusta tämmöistä. Mutta se sopimustekniikan takia ne ei voinut muuttaa suunnitelmaa, eli todella huonoja paikka-aikaavioita valvottiin tosi tarkasti. Ja päästiin, minkä takia meillä Suomessa on jotenkin tämä, että tuntuu siltä, että ihmiset ajattelee, että jos on kerran suunniteltu, niin sitten se itsestään toteutuu, mutta sitten meillä sillä ohjaukseen ei niin riitä paukut eikä kiinnostus. Onko meillä semmoinen näkemys, että suunnitelma on kuitenkin tehty jotakin muuta henkilöä varten kuin työn tekemistä varten, että se näytetään sinne tilaajalle hyvä aikataulu ja sitten toteutetaan jotenkin toisella tavalla. Mitä mieltä olette? Toi on silleen, että tavallaan niin kuin huvittavaa ja hauskaa, että jos meillä on suunnitelma, joka toteutuu ihan täysin, niin Suomessa hyvin helposti ajatellaan, että nyt oli hyvä suunnitelma, mutta sehän tarkoittaa, että meillä pitää olla silloin niin paljon puskureita, että kukaan ei ole kipeänä ikinä tai se ei vaikuta meidän tuotantoon. Kenenkään tuotantotehot ei tipu ikinä yhtään. Eli se tarkoittaa, että meillä on tehottomat työntekijät, tehoton logistiikka, tehoton tahti, aikataulujen virtaustehokkuus. Ja mä en tiedä, tuleeko se tuolta sopimusmaailmasta, mutta se mitä on tosiaan huomattu, niin tahti, aikataulujen myötä nimenomaan se jokaisen tahdin palaveri, eteenpäin katsominen, mitä tehdään ensi viikolla, sitä seuraavalla viikolla, töihin sitoutuminen, vanhojen töiden kuittaus, aikataulumuokkaukset, niin sehän on se niin kuin duuni, että tahtiaikataulun suunnittelu on loppupeleissä pelkästään matematiikkaa ja kohtuu simppeli homma. Niin toi on varmasti se, mitä meidän pitää ottaa mallia Jenkeistä, että yhteensovitusta ja jatkuvia muutoksia, mut hallitusti, niin meidän työmaille. Ennen kuin Joonaksen näitä on puhua, niin mä viittaan tuohon eiliseen, kun puhuttiin meidän mittaustuloksista aikataulut toteutuu 98% meidän aikatauluista valmistuu aikataulu, mikä on maailmassa niin kuin loistava tulos. Niin tämähän voi liittyä just siihen, että meillä on puskuri ja puskuri päällä aikataulussa sisällä. Ja se alkuperäinen aikatauluteoria, miten Kankainen ja Kiira sitä aina opetti, niin siellä on korostettiin sitä, että tehtävien välillä täytyy olla se 2 viikon tai 3 viikon aloitusväli, jotta vahingossakaan ne ei niin kuin törmää keskenään siellä työmaalla ne tekijät. Ehkä se suomalaiseen psyykkeeseen hyvin sopii tämmöinen ajattelu, että pidetään kaikki mahdollisimman kaukana. Mitäs mieltä olet, Joonas? Joo, no tuli heti mieleen, että ehkä tässä niin kuin voisi pitää, tai itse halusin pitää mielessä se niin kuin pidemmän yli niin kuin hankkeiden, yksittäisen hankkeen tapahtuvan niin kuin kehityksen, että se helposti niin kuin, sekä rakentamisessa niin kuin muussakin se ihmisluonne on ehkä vähän helposti sellainen, että ajatellaan, että jos me käytetään nyt ihan hirveästi aikaa ja resursseja tähän valmisteluun, niin silloinhan ne hommat on ratkaistu ja meidän ei tarvitse sitten enää niihin niin kuin myöhemmässä vaiheessa palata, vaikka se asia on niin kuin oikeasti täysin päinvastoin, että jos me suunnitellaan vaikka tahtiaikataulun päivän tarkkuudella, me löydetään paljon asioita sieltä, mitä pitää vielä miettiä tarkemmin, ja sitten sillä tuotannon aika, jos me sitä hanketta ohjataan päivän tarkkuudella, niitä ongelmia ratkaisee, tai siis niitä ilmenee
tosi paljon sieltä koko ajan, jolloin sitä kontrollin tarve oikeastaan niin kuin kasvaa eikä vähene siinä. Ja ehkä siinä helposti on huomannut, että käy se, että jos me ollaan tosi paljon resursseja käytetty suunnitteluun, niin sitten tulee vähän sellainen niin kuin nuupahdus siinä, että pitääkö me nyt vielä ohjatakin tätä niin kuin tosi tarkasti. Et ehkä enemmän pitäisi miettiä, niin kuin, itse haluaisin miettiä niin päin, että me siinä yhdessä tai muutamassa ekassa hankkeessa suunnitellaan, valmistellaan ja ohjataan tosi tarkasti sitä, jolloin niitä ongelmia ratkeaa, että me pystytään sitten seuraavissa hankkeissa ehkä käyttämään vähemmän aikaa siihen. Eli ehkä tämän, niin kuin, tämän ymmärtäminen, että se niin kuin yhden ekan hankkeen sisällä tapahtuva niin kuin se kehitys niin maksaa itsensä takaisin ehkä vasta niin kuin muutaman hankkeen jälkeen. Jos siihen pystyisi laittamaan resursseja ja aikaa, niin se olisi ehkä yksi ratkaisu, mitä tästä voisi päästä eteenpäin. Joo, tuohon Ollin kysymykseen, että kelle niitä aikatauluja tehdään, niin se on kyllä, se aina vähän vaihtelee, että kuinka paljon sit panosta halutaan laittaa siihen aikatauluun. Ja se näkyy sitten myös siinä, kun puhuttiin siinä alussa myös siitä, että halutaanko muokata aikataulua sitten, kun on jääty siitä, niin tehdäänkö nyt uusi aikataulu sitten. Ja mulla on aina ollut vähän se nyrkkisääntö siinä, että jos me ollaan oikeasti istuttu monen ihmisen kanssa ja meillä on paljon osaamista siitä ja käyty läpi ne tilat, käytetty tietomalleja ja katsottu kaikki detaljit läpi, että tämä on itse asiassa tehtävissä ja tämä on vaan resurssikysymys, niin me ensimmäiseksi lähdetä sitä aikataulun muokkaa, vaan meidän pitää sitten niin kuin pyrkiä ottaa se kiinni. Mutta jos se on tehty niin kuin viikossa nopea värkkäys, niin se on ihan selvää, että sitten sit halutaan niin kuin seuraavalla viikolla jo niin kuin siirtää eteenpäin. Että se on kaikki siitä niin kuin inputista kiinni, kuinka paljon siihen pystytään niin kuin laittaa paukkuja ja sitä kautta niin kuin varmistetaan se toteutuskelpoisuus ja silleen me niin kuin halutaan näitä asioita tehdä. Jes, ja tuohon palataan tosiaan ensi vuoden hankkeessa jo, että missä olosuhteessa aikataulua päivitetään ja missä olosuhteessa pidetään ennallaan. Mutta jos Lauri nosti esille sen, että meillä on valtava määrä enemmän tietoa, että meillä oli haastavaa saada silloin Vinovio-maailmassakin tarkkaa dataa 2000-luvun alkupuolella, kun mestat oli kokonaisia kerroksia ja prosessit oli kaukana toisistaan, jolloin siellä ei paljon tapahtunut viikossa, mutta nyt kun datapisteitä on hirveä määrä ja kaikkea pitäisi tarkasti valvoa, niin jotenkin ohjauksen määräys, merkitys korostuu, niin onko käsin syöttö niin se keino, millä me saadaan tämä, vai keksitäänkö siihen jotain apuvälineitä, millä saataisiin automatisoitua? Kyllä mä uskon, että käsin syöttö ainakin sillä, että mitä minä aion tehdä ensi viikolla, niin tulee olemaan pitkään ja varmasti on hyväkin, että jengi jotenkin niin sitoutuu siihen omaan työhönsä, mutta se mitä varmasti tulee tässä niin lähivuosina on tavallaan se, että ei kuittailla, että tilasin materiaalit, vaan silloin kun tilaa materiaalit, niin se kuittaantuu järjestelmään ja sitä kautta pystytään havainnoimaan häiriöitä. Tai kun suunnitelmia pankitetaan tai jossain kohtaa ehkä tulee relevantiksi, että kun jonkun valttikortti poistuu joltain alueelta tai sensori toteaa, että täällä enää on ihmisiä, niin hyödynnetään tuota tietoa aikataulun kuittauksiin. Tai sitten ihan vaan, kun laatutarkastus on tehty, niin todetaan työ valmiiksi, eli ei kuitata sekä työtä valmiiksi että laatutarkastusta tehdyksi. Joo, kyllä mun mielestä niin kuin, just näin, että varmaan sellaiseen niin kuin täysin automatisoituun tilanteeseen ei niin kuin lähiaikoina päästä, vaikka eikä välttämättä niin kuin halutakaan pyrkiä. Et yksi niin kuin esimerkki, mikä tästä niin kuin aikataulun laadinnasta ja ohjauksesta jäänyt mieleen, on tutustunut tällaiseen yhteen niin kuin jenkki-aikataulutussoftaan, joka idea on se, että he niin kuin tekoälyn avulla luo täysin automatisoidusti niin kuin optimoidun aikataulun hankkeelle. Ja se on niin kuin, paperilla kaikki on tosi ollut innostuneita tästä softasta, mutta se ongelma on se, että kun se tuodaan, läväytetään vastavalmistajalle se aikataulu, niin kukaan ei ymmärrä, mitä siinä tapahtuu, ja ne ei ole ymmärtänyt sitä logiikkaa siinä taustalla, ne ei halua ottaa sitä käyttöön. Eli tämän manuaalisen työn varmasti se yksi tosi niin kuin, iso hyöty on se, että me sitoutetaan ihmiset siihen, me laitetaan ihmiset miettimään se prosessi läpi, niin kuin tuossa oliko Olli mainitsi aikaisemmin niin tästä, Antti mainitsi tästä niin työn suunnittelusta, että yksihän niin hyvä puoli siinä on se, että siinä oikeasti pakotetaan ihmiset miettimään se homma läpi ja silloin niin ymmärretään, että miten se prosessi viedään yhdessä läpi. Mutta sitten toisena näkökulmana tämä, niin kuin, tämä mitä tässäkin tuli, mun mielestä näissä diplomitöissä tuli hyvin esille tuloksista, että kun sitä tietoa, dataa alkaa olemaan niin paljon, se kerääminen on tosi raskasta, yleensä se manuaalinen syöttö, se vie tosi paljon aikaa ja se data ei välttämättä yleensä ole hirveän hyvä laatusta, jos se on tehty kiireessä. Niin se, että me analysoidaan tällaista niin kuin ei niin hyvää dataa, hirveät ajat ja käytetään siihen hirveästi, niin kuin, hirveästi työtä ja siltikään ei saada sitä kaikkia käytyä läpi, niin kyllä mä näen, että tällaisessa niin kuin automatisoidussa datan keräämisessä ja sitten jossain niin kuin jonkinlaisuudessa niin kuin pureksimisessa, niin varmasti niin kuin näistä automatisaatioista tulee olemaan tosi paljon hyötyä.
Okei, Laurilta nopea kommentti. Joo, nopea kommentti. Unohtui tuossa äsken sanoa, niin toi, mun mielestä toi autonomisuus ja sen niin kuin termin hyödyntäminen tuossa datankeruussa olisi ehkä se, mihin pitäisi pyrkiä, että tunnistetaan semmoiset tehtävät, joita me tehdään ja joista työjohtaja itse hyötyy ja hyödynnetään sitä niin kuin tiedonkeruupisteenä eikä niinkään lähestytä niin kuin datankeruuta raportointimielessä. Joo, siis tavoitehan olisi se, että me saataisiin mahdollisimman paljon niin kuin automaattisesti tietoa, mutta kun on paljon asioita, mitkä ei toimi nyt manuaalisestikaan, niin se on vaikea lähteä niin kuin miettiä sitä automatiikkaa siihen, mutta se vaatii kaikki niin kuin tätä prosessia ja systeemin parantamista, että me saadaan niin kuin toimivat niin kuin menettelyt tuonne työmaalle ja sitä kautta niin kuin sitä tiedon laatua paremmaksi, että se olisi niin kuin sellaista, että sitä voidaan sitten mitata ja hyödyntää ja automatisoida jatkossa, että mutta se on, siinä on vielä jonkun verran matkaa kuljettaminen, että me saadaan kaikki automaattisesti sinne. Ja ihan mielenkiintoisia on nähty tietysti noin 360 kuvaukset, että saadaan niin kuin valvontatietoa tällaista niin kuin jossain vaiheessa. Niin sehän on, se on jo pirun paljon eteenpäin sitten sitä tiedon syöttämistä. Kyllä, mutta siinäkin ihminen joutuu katsomaan sitä videota, jos me ei saa siihen automatiikkaa. Että tässä on yksi haaste se, että Lauri visioi hieno systeemi, mutta silloin se poikkeamajärjestelmä pitäisi puhua sen aikataulun järjestelmän kanssa ja sensorijärjestelmän pitäisi puhua muiden järjestelmien kanssa. Ja en mä tiedä, olette te firmat vaatinut esimerkiksi Tokomania tai Fira SideDrivea tai muita näitä toimijoita, jotka tuottaa näitä järjestelmiä, että teidän täytyy tehdä yhteistyötä. Kun mä tiedän, että softafirmat ei tee yhteistyötä, jos joku ei maksa yhteistyön tekemisestä. Miten me saataisiin softafirmat tekemään yhteistyötä, että tämmöinen järjestelmä voisi joskus tulla loppukäyttäjälle? Tarvitaanko tämmöinen Platform of Trust-tyyppinen tulkki vai pystyykö softafirmat oikeasti ottaa itseään diskasta kiinni? Se on hyvä kysymys ja noita aina nostetaan esiin, mutta sitten tuntuu just näin, että kaikki haluaa olla kaikkien alojen niin asiantuntijoita, niin olkoon laatu tai työturvallisuus tai mikä vaan, mutta niin sitten se vaan näkyy siinä, että kaikki on vähän keskinkertaista ja jopa alle. Et sen takia me ollaan niinku hyväksytty tavallaan se maailma myös, että toiset tekee niinku viimeisen päälle tietomalliratkaisuja ja toiset keskittyy aikatauluun ja toiset sitten laatuun. Ja olisi hemmetti hienoa, jos ne niinku keskustelisi keskenään. Mutta näin se vaan menee liike-elämässä. Halutaan niinku mahdollisimman paljon niinku haalia yrityksissä niinku alle. Joo, kyllä niinku itse ainakin, ja kyllä meillä niin kuin aina se, kun niin kuin näitä teknologioita otetaan käyttöön, niin se kysymys on se, että miten nämä rajapinnat toimii ja miten nämä keskustelee keskenään. Mun mielestä tuossa, niin kuin, mitä Antti toi esityksessä hyvin esille, että tällainen niin kuin, ehkä siihen ei tarvitse päästä, että meillä on joku niin kuin, sellainen systeemi, että kaikki puhuu niin kuin täysin samaa kieltä, vaan enemmän se, että meillä on, että ne systeemit pystyy sitten keskustelemaan keskenään ja siellä on joku tulkki välissä, niin ehkä se on sellainen niin kuin realistinen niin kuin ainakin lyhyen aikavälin ratkaisu, että voi olla eri standardeja, voi olla eri systeemejä, mutta se, että siellä on joku, joka sitten niin kuin kääntää sen tiedon toiselle puolelle, sitten vielä loppukäyttäjälle kääntää yhdellä tavalla sen tiedon ja datan, niin ehkä se voisi olla sellainen niin kuin ratkaisu, mihin voitaisiin aika nopeasti päästä. Joo, vaikea kysymys. Onko tämä päällä vielä? Kuuluuko nyt? Jep. Vaikea kysymys sikäli, että tässä on ollut niin paljon hommaa meidän omassa päässä, että aika mennyt sen kehittämiseen ja siivoamiseen, mutta en oikein usko, että varsinkaan kilpailevat teknologiat, niin heidän pitäisi niin kuin kauhean avoimesti jakaa omia prosesseja, vaan kyse on enemmän siitä, että siinä rajapinnassa niin tiedon pitäisi jossain määrin olla samassa muodossa, ja mä oon tuosta potista esimerkiksi käyttänyt semmoista vertausta, että se on sähköverkko ja toisessa päässä on sukoliittymät ja jokainen kone toimii siitä eteenpäin sitten ihan omalla tavallaan, mutta kunhan se rajapinta, josta sähköä tulee, niin on vakioitu, niin silloin asiat yleensä toimii. Se on jotenkin kuitenkin alkeellista tällä hetkellä, että jos katsotaan meidän tekkareita, jotka vääntää diplomityötä ja sitten ne joutuu yhdestä järjestöstä tulostaa Exceliä, toisesta tulostaa Exceliä ja sitten samaa tehtävää on eri nimellä niin eri paikoissa ja paikkajako on ihan eri, että meillä ei ole mitään niin kuin sellaista masteria, mistä kaikki kävisi hakemassa, että mitä meidän tehtävät on ja mitä meidän tahtialueet on. Ja jos meillä olisi joku tämmöinen masteri, että kaikki puhuisivat samoista asioista samalla nimellä, niin silloin varmaan tietojen linkittäminenkin olisi jotenkin
jotakin helpompaa, mutta miten teillä, ihmiset, jotka käyttää Concredia, niin laittaa ne sinne täsmälleen samat tehtävänimet kuin mitä on teidän tahtiaikataulussa? No meillä ainakin niin, on sitten Concredin kanssa ollut puhetta, että mitä jos vaikka laatumatriisi olisi niin, että se olisi työpaketeittain se rakenne ja vakioidaan, että mitä asioita työpaketilta tarkastetaan, mutta ei ole viety eteenpäin, ei ole nähty, että siitä saataisiin niin hirveitä hyötyä vielä tässä kohtaa, että sitten yksittäisen työmailla niin on tehty käsin se sama rakenne, jotta ihmiset ymmärtää, että kun puhutaan tästä työpaketista, niin kyse on näistä tarkastuksista ja sitä kautta niin kuin harmonisoitu projektin rakennetta. Mutta ehkä niin kuin se, missä on eniten menty eteenpäin, tuo logistiikkapuoli just, että viedään sinne tahtiaikataulutieto. Se, mitä tässä tulikin jo aikaisemmin, että logistiikka tarvii mitä, kuinka paljon ja mihin, niin tavallaan kaikki nuo tiedot on olemassa siinä tahtiaikataulussa ja tavallaan niin kuin siinä mielessä tahtiaikataulu on masteri logistiikalle ja logistiikkataso ja mitä töitä voidaan tehdä, niin pitkä vastaus, mutta apirajapintojen kautta niin hyvillä tietorakenteilla niin kyllä alkaa tulee. Miten te, ehkä mä heitän tälleen vastakysymyksen pääurakoitsijoille tai pääurakoitsijan edustajille, että miten te näette tämän, että jos te viette niin kuin digitalisoituu tahtituotantoa eteenpäin, niin näettekö te, että tämä tietorakenteen standardointi, onko se niin kuin, että miten se järjestelmissä se tieto on, vaikka työpaketit on saman nimisiä, niin onko se teidän niin kuin pääurakoitsijan kehityksen vastuulla, vai onko se toimittajan kehityksen vastuulla, vai onko se niin kuin esimerkiksi yhteistyössä joku vaikka tällaisen tutkimuskonsortion kautta? Kai siinä on ihan syytä niin kuin yhteistyössäkin miettiä mahdollisimman pitkälle niitä, mutta eiköhän jokaisessa firmassa tule aina vähän niin kuin omia tarpeita ja niin kauan kuin niistä saadaan dataa jollain fiksulla tavalla ulos niistä ohjelmista, niin pystytään pyöräyttämään nykypäivän aika helpostikin sitten omia tarpeisiin sitä ja toi Concrete niin meilläkin, niin totta kai niin kuin se aluejako ja tällaiset mätsää siellä ja laatumatriisit siihen tahtiin. Mutta siinä on niin kuin heti se linkki, niin kuin ei toimi täydellisesti, koska aikataulu on muualla ja laatu, mikä on tosi iso, tärkeä osa tahtia, että tehdään se luovutustsekki siinä ja varmistetaan, että seuraavalla on niin kuin mukava aloittaa työt, niin se on silleen niin kuin harmillinen linkin puute jo niin kuin esimerkkinä. Joo, voisin ehkä tuosta ottaa vielä kopin, että yksi, ja näissäkin tutkimuksissa tuli niin kuin esille, niin se tahtiohjauksen yksi niin kuin haaste on se, että ei ole rohkeutta tai ei ole resursseja tai ei ole jotain muuta, tai jotain puuttuu siitä, että niin kuin päivitettäisiin sitä aikataulua. Se on helposti se, just niin kuin Anttikin sanoi, että sit pyritään vaan niin kuin raasti vaan ottaa se aikataulu kiinni sen sijaan, että sitä niin kuin, totta kai joskus se aikataulun kiinni ottaminen on järkevää, mutta joskus myös, jos meillä on ollut vaikka väärät oletukset, niin se olisi järkevämpää muokata sitä aikataulua. Niin ehkä se yksi selkeä niin kuin estehän tässä niin kuin aikataulun muokkaamisessa on se, että meillä on hyvin kankeat järjestelmät, jotka niin kuin ei mahdollista sitä. Et jos meillä on ihan lähtien siitä, mitä ensimmäisessä tahtihankkeessa oli, että meillä on Excel, jolla insinöörillä menee 2 päivää, että saa päivitettyä sen tulostettua sen työmaalle, niin eihän sellaiset, jos meillä on päivän tahtiaika, niin se, että sinulla menee 2 päivää päivittää se aikataulu, niin eihän sitä ole mitään järkeä niin kuin päivittää, koska se ei ole koskaan ajassa. Ja sitten just tämä, että jos meillä on, jos sitä tietoa pitää niin kuin monta päivää manuaalisesti hakea erilaisista systeemistä, me saadaan tilannekuva, että missä oli laatuongelmia ja miten se vaikutti aikatauluun ja miten me se päivitetään, niin se edelleen nostaa sitä kynnystä niin kuin pitää sitä aikataulua päivitettynä. Tietysti siellä voi olla muitakin esteitä, mutta varmasti tämä, niin kuin, että näitä teknologian niin kuin, näitä rajapintoja saataisiin madallettua, niin varmasti se edesauttaa sitä tehokasta tahtiohjausta. Joo, ja tuosta vielä, niin kuin, että pitäisikö jakaa niin kuin, tavallaan toimintamalleja päättää yhdessä, niin substanssitasolla ei missään nimessä. Silloin meillä ei tule mitään innovaatioita, jos kaikki kehittää yhden mallin ja menee sillä. Mutta puhun siis niinku työpaketti, mitä materiaaleja työpaketti tarvii. Et tavallaan ideaalitilannehan on se, että työpaketit kehittyy jatkuvasti, sitä pilkotaan jatkuvasti lisää, jotta virtaustehokkuus ja resurssitehokkuus paranee. Mutta sillä tasolla, että mitä tarkoittaa työpaketti niinku tietorakenteena, mitä tarkoittaa vaunu, mitä tarkoittaa tahtiaika, mitä tarkoittaa tahtialue, mitä tarkoittaa toimituserä ja käyttökohde, niin valmistavassa teollisuudessa noin on vakioitu, me voitaisiin ottaa sieltä ihan hyvin mallia. Okei, Janilla on kysymys tai kommentti.
Huomenta kaikille. Jan Elvis Kanskalta kanssa. Minulla on panelisteille, itse asiassa professorille kysymys, että tähän tahtituotantoon, että onko tämä tahtiteoria tarpeeksi kypsä, että pystytään digitaalisia työkaluja jo nyt luomaan? Kyllähän lisää tutkimusta tulee jatkuvasti, että tämä menee koko ajan eteenpäin, ymmärretään lisää. Kyllä ehkä nuo perusasiat kuitenkin on siinä mielessä selvää, että päästäisiin ensimmäiset askeleet ottaa ja sitten pystytään modaamaan myöhemmin. Mutta erityisesti tuo ohjaus, niin mun mielestä mikään malli ei ole vielä riittävän kypsä sen automatisoimiseen. Mutta siellä visuaalisen johtamisen merkitys korostuu ja sitten pitäisi päättää se, että kuinka paljon ja missä tilanteessa tahtiaikataulua päivitetään. Ja tarkentaa ehkä sitä, meillä on se kolmen tason malli, meillä on makronormi ja mikrotaso tahti, mutta niitä ei ole riittävän hyvin määritelty, että miten ne oikeasti suhtautuu toiseensa ja mitä näytetään minnekin ja mikä on sopimusdokumentti ja niin edelleen, että siihen tarvittaisiin vähän täsmennystä. Joo, Sabine Hiilosta, PEAP Oy. Panelisteille kysymys, kun olette noissa tahtihankkeissa ollut, niin kuinka hyvin teidän näkemyksen mukaan ne tekijät tietää, että miksi sitä dataa kerätään? Et onko se niin kuin, että joku johtaja jossain haluaa jotain raportteja vai ymmärtääkö ne, että sitä kerättäisiin siksi, että he voisivat itse hyödyntää sitä siinä hankkeessa ja siinä valvonnassa? No tuntuu, että silloin kun siihen aikataulu on oikeasti sitouduttu ja ymmärretty, että mitä tässä ollaan tekemässä, niin työmaalla ei välttämättä edes huomata, että dataa kerätään, koska se liittyy niin vahvasti siihen niin kuin yhteiseen tekemiseen ja toimintamalliin. Mutta silloin, kun toimintamallia ei ymmärretä, niin silloin se tuntuu raportoinnilta, se aikataulun päivittäminen ja ylläpitäminen, jolloin myöskin palaute on sen mukaista. Joo, kyllä toi on, niin kuin, mun mielestä tässä oli hyvä tuossa yhdessä diplomityössä oli just tämä niin esimerkki, että oli niin kuin keskitetty tai hajautettu niin kuin datan keruuta, ja kyllä mä niin kuin ehdottomasti näen, että siellä pitää olla se niin kuin ymmärrysmotivaatio taustalla, koska tällä hetkellä se datan keruu on työlästä, se vie aikaa, se, että kyllä mä näen, että siitä niin kuin, se ei pitäisi olla vaan sitä, että sitä tuotetaan jollekin, vaan siinä pitäisi olla myös niin kuin, siitä pitäisi tulla myös itselle sitä ymmärrystä, itselle niin kuin ajatusta siihen, että miksi tätä kerätään. Että tietysti parhaimmissa tilanteissa olisi se, että se palvelisi molempiin suuntaan, että tuottaisi tietoa ymmärrystä sille työntekijälle, mutta myös sitten sille koko prosessille ja hankkeelle. Ja yksi itse asiassa, mitä piti kysyäkin tuosta ehkä niin kuin pohdittavaksi, mikä oli tässä esityksessä, kun sanottiin, että muistakin oliko ollut Oton dipassa, mutta puhuttiin sitä, että tilannekuva oli parempi silloin, kun dataa kerättiin keskitetysti, mutta ehkä tuli mieleen, että oliko tämä tilannekuva parempi nimenomaan pääurakoitsijan näkökulmasta vai sitten tämän työntekijän näkökulmasta, että sekin on, että kenen tilannekuva parani, niin ehkä yksi kysymys siitä, että kuka sitä dataa kerää. Joo, siinä on ehkä se, että jos joku on koulutettu dataa kerää ja se käyttää 9% ajasta siihen, että se syöttää, niin silloinhan se tietysti on parempi. Ja visuaalinen johtaminen on se, millä se saa sinne työntekijälle. Että se oli tavallaan, jos olisi ollut aikaa, niin tavallaan viimeinen teema, mitä olisi haluttu käsitellä, että millä tavalla, ehkä Antti voi ottaa tähän jo kantaa, että millä tavalla johdon näkemykset ja työntekijän näkemykset eroavat toiselle, mitä tietoa se työntekijälle pitäisi tuottaa. Tuo on hyvä kysymys ja sitä me ollaan tutkittu Skanskallakin aika paljon, että kyselty ihan työntekijöitä mobiililaitteiden kautta, että minkälaisia, niin kuin, mitä te haluaisitte niin kuin nähdä näistä. Ja, se on ollut pitkälti se, että olisi kiva nähdä suunnitelma, mutta sitten niille pitää vähän heitellä niin kuin palloa, että miten te näkisitte niin kuin huomiset työt, voisitte kuitata seuraavaa ja näette, onko se edelleen kuitannut niin kuin mestan valmiiksi ja voitte potkia tarvittaessa siellä niin kuin työntekijätkin toisianne vähän, että tietäisi, mikä se niin kuin järjestys siellä on. Ja kyllä siinä niin kuin eri tasoja on joka tapauksessa siinä, mitä tietoa kukakin kaipaa, mutta on se niin kuin nähty, että tuolla urakoitsijapuolikin silloin, kun kohde menee nyt kohtalaisesti ja aikataulussa, niin kyllä ne kaikki saa siitä niin kuin irti, kun valvotaan ja puhutaan seuraavan viikon tehtävistä ja tsekataan, että meillä on niin kuin baana auki siellä niin sanotusti, niin ei mun mielestä siinä hirveästi joutunut enää niin kuin neuvottelemaan, että minkä takia täällä niin kuin näitä valvontatietoja kerätään tai jotain muuta, mutta mutta aina siellä on niin kuin enemmän sitä, mitä tässä on tänään puhuttu, edellytykset ja häiriöt ja muut, että niistäkin voisi oppia. Ja sitten, jos urakoitsijoitetaan mukaan, me pystytään filtteröimään vaikka urakoitsijan suorituskykyä. Ja voidaanko auttaa heitä jotenkin, ja onko se heidän viivästymiin taas joku muu. Kun kysytään se 5 kertaa miksi, niin päästään yleensä jännän äärelle. Niin.
Okei, meillä alkaa loppua aika kesken. Mä loppuun haluan vielä, tuo aikataulun päivittäminen on tuskallista, niin yksi esimerkki meidän Hukka LVI ja sähkötöissä hankkeessa, missä korona oli aiheuttanut viiveitä. Aikataulua ei uskallettu lähettää se tilaajalle, kun pelättiin pyytää lisäaikaa, niin se oli 7 viikkoa oli käytetty aikataulupäivitykseen. Ja kukaan urakoitsija ja kukaan asentaja ei tiennyt, mitkä on heidän sakolliset välitavoitteet ja mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Niillä asentajilla ne pystyi käyttämään 10% ajasta asennustyöhön ja 20% ajasta ne yhteensovitti ja sääti aikatauluja muiden asentajien kanssa, koska aikataulupäivitys oli vaiheessa. Ja nykyinen aikataulu näytti vaan, että me ollaan 8 viikkoa myöhässä. Joku joustavampi systeemi tarvitaan. Mutta kiitoksia panelisteille. Kiitoksia. Kiitos. Ja meillä on seuraavaksi lounastauko läsnäolijoille. Tarjotaan lounastossa yläkerrassa. Etäosallistujat omaan tahtiin. Palataan kello 12 ja sitten keskustellaan riskienhallinnasta.